Oikein hyvää iltaa rakkaat katsojat ja tervetuloa seuraamaan Finnish Sim Racing Championshipin neljättä osakilpailua Mont Panoraman Bathurstin radalle. Minä olen Joonas Puhakka, seurassani selostuskopissa on asiantuntijakommentaattorina Ville Korhonen sekä Hannu Etupautta. Oikein hyvää iltaa minun puolestani. Oikein hyvää iltaa. Bathurstin rata osutti konstikkaan luonteensa karsista kilpailussa, mistä viidentenä matkaan lähtenyt Kim Eriksson osui seinään toisella kierroksella ja joutui keskeyttämään. Näin ollen häntä ei finaalissa tänään nähdä. Onnekkaammin kävi Santeri Kallunkille, joka nousi 2 ja 4 ja Jone Kaijaselle. Hän napsi itselleen 4 plussaa, oli maalissa sijalla 10. Eli tosiaan Eriksson osui tuossa toisella kierroksella seinään dipperissä. Hänellä meni autorikki, hän ei pystynyt matkaa jatkamaan, joten näin ollen Kim Erikssoni tänään ei finaalissa nähdä. Ja Ville Korhonen, mitä siellä toisessa karsintalähdössä tapahtui? Toisessa karsintalähdössä tapahtui semmoista, että toi Lehikoisen Pasi jäi nyt rannalle ruikuttamaan, kun keskeytti tuon karsintakilpailun. Muita keskeyttäneitä oli sitten Valliin, Virta, Perämäki, Vikki ja Lammi. Mutta Lehikoinen oli tosiaan ainut, joka jäi tämän 20 ulkopuolelle. Hyviä nousijoita oli. Kivekäs voitti tuon lähdön, lähti toisesta ruudusta ja ponkas heti startissa kärkeen hahkan ohi. Sitten Elomaa otti 5. paikalta pari sijaa plussaa itselleen ja nousi 3. Ja sitten hyviä nousijoita oli myös Marko Penttinen, joka nousi sieltä 13 siellä 8. Ja hänen takanaan sitten Mikko Lindström, niin 12 sieltä 9. Niin heillä oli ilmeisesti kulku ihan kohdalla ainakin tuossa harjoituskisassa. Kyllä näin on. Noissa karsintakisoissa ollaan totuttu näkemäänkin sitä, että jätkät vähän kokeilee semmoisia asioita, mitä sitten ei finaalissa välttämättä kokeilla. Nähtiin siinä ensimmäisessä karsintaerässä A, niin nähtiin hyvää vääntöä, se oli koko kilpailuajan, niin Riku Alatalo, joka tosiaan otti voiton tuossa ekassa karsintalähössä, ja näin ollen lähtee tänään myöskin Paolo paikalta, koska oli myöskin aikajoissa nopein. Lähes koko kilpailuajan tosiaan siinä tallitovereittensa Jari Lohtarin sekä Joni Takasen kanssa, ja siinä oli myöskin Miika Haapanen ja Santeri Kallukin hyvin lähellä siinä väännössä. He sitten lähes koko kilpailuajan, mutta loppujen lopuksi Riku onnistui kuitenkin tuon paikkansa pitämään, ja näin ollen Paolo paikalta tähän kilpailuun lähtee. Lohtari ja Takanen siis myöskin siinä hyvin kärkiviisikon tuntumassa. Kilpailijoita tänään, kuten aikaisemmissakin kilpailussa, on 40 paikalla, eli täysi porukka lähtee tätä Bathurstin rataa haastamaan. Tämä on semmoinen rata, joka tarjoaa kyllä sitä haastetta sitten vastaankin. Hannu Etupaltta, sä osaat varmaan kertoa meille enemmänkin tästä Bathurstin radan oikukkaasta luonteesta. Kyllä, tämä rata on käytännössä ja tämmöiseen useampaan erilaiseen osioon, että tuo alku mennään hyvinkin laajalla alueella, missä on pitkiä tuommoisia suoria, ja sitten tullaan tänne syherömmälle osuudelle, missä seinät on äärimmäisen lähellä. Ne on todella vaarallisia, ja siellä kun tapahtuu jotain onnettomuuksia tai muuta, yksi pinni saattaa pelkästään jo johtaa siihen, että se koko tie on sumpussa ja sieltä ei sitten pääse kukaan ohi, joka sitten taas on oma lisämausteensa tähän kilpailuun. Ja ehdottomasti siitä tulee kyllä sitten jo pieniä yleisöpaineita sille pyörähtäneelle, joka sen tien pistää tukkoon. Ja sitten kun tuolta päästään tuolta sumpusta ohi loppuviimein, niin aukeaa tommonen pitkä takasuora, missä voi sitten viilettää ihan huolella, sen yli tullaan nypylle, josta jarrutetaan sitten äärimmäisen rajusti ja ollaan taas vähän tämmöisellä samanlaisella paikalla, mitä tämä alkukin on. Kyllä. Äärimmäisen haastava rata kaiken kaikkiaan. Joo, siis tosiaan tosi vaikea rata. Että niin erittäin vaikea rata, ja täällä on, kuten sanoitkin tuossa Hannu, niin siellä jos ylhäällä joku pistää autonsa ympäri tai seinää osuu, niin siinä on koko rata hyvin äkkiä tukossa. Ja sen takia kilpailun johto päättikin tässä aikaisemmin viikolla tai harkitsi sitä, että tähän oltaisiin otettu safety car, eli turva-auto käyttöön, mutta siitä ratkaisusta sitten loppujen lopuksi luovuttiin. Mutta kulissien takana oli vähän sellaista puhetta, että sille saattaisi olla tarvetta, mutta niin kova luotto näihin kuskeihin on, ettei siinä porukan eteen ainakaan spinnata, ettei mitään peruuttamatonta tapahdu. Mutta tosiaankin, kuten tuossa kisaennakossa, minkä varmasti kaikki olette nettisäätiöt lukenut, eikö niin? Ja sitten myöskin tässä Hannu sanomana, että tosiaankin se on se suurin vaara varmaan, että porukka sinne spinnaa varsinkin ensimmäisellä kierroksella. Siinä on varsinkin toi kakkosmutka on hyvin vaarallinen, eli toi Griffin Spence sekä tietenkin sitten The Cutting, tupla-apeksi vasuri. Ja siinä on Quarry Cornerista lähtee sitten toi ylämäkilenkki, joka päättyy sitten Skyline ja tullaan dipperistä alaspäin. Niin se on semmoista sektiä, joka on tosi kapeita, siinä ei ole seinin oikeastaan yhtään matkaa. Eli siinä on niin kuin 2 auton mitallevystä tietä koko matka, ja siinä ei välttämättä näe yhtään, jos siinä kaveri edessä on. Jos siinä kaveri edessä on mutkan takana, niin sä et näe mitään muuta kuin keltaista, kun sulla ei mitään kävyä, missä se on. Ja siinä kohtaa voi kolista isomminkin, mutta toivottavasti sellaista ei tänään nähdä, vaan saadaan hyvää skavaa kilpailua.
itse sitten tuosta tosiaankin mielenkiintoisin tapahtuma varmaan, mikä tästä kilpailusta voidaan sanoa nyt näin etukäteen, on se, että Klaus Kivekäs ei istu tänään paalupaikalla. Klaus Kivekäs tulee tähän kilpailuun etukäteen kyllä lähteä, mutta ei istu paalupaikalla. Ville, pystyykö Riku Alatalo haastaa Klaus Kivekästä tänään jopa kilpailun voitosta? Se on vaikea sanoa, mutta ainakin niin kuin ennakkotietojen valossa niin Kivekkäällä oli kyllä tosi hyvin vauhtia tuossa harjoituskisassa, että jätti koko ajan esimerkiksi takana tulevia Hahkaa ja Elomaata tasaisen tappavaa tahtia. Et se vähän riippuu siitä, että jos Kivekäs pääsee tuosta Alatalosta ohi heti kättelyssä, niin uskoisin näin, että hän sitten karkaa sitä pikkuhiljaa horisonttiin, mutta jos Alatalo pystyy Kivekkään pitämään takana, niin kaikki on mahdollista. Kun tämähän on tosiaan siis äärimmäisen vaikea rata ohittaa tuolla keskisyhäröllä, niin ei mitään toivoa lähteä rinnalle. Tai jos lähtee rinnalle, niin helposti napsahtaa. Kyllä, ihan totta toi on. Ja siinä, eli ohituspaikat tähän rataan, melkein paras ohituspaikka on tuosta ykkösmutkasta ulos tullessa. Eli tuosta kun lähdetään Hell Cornerista, joka on tosi osuvasti nimetty, niin siitä lähdetään ampuu Mountain Straightia pitkin kohti Griffin's Bendiä, niin siinä pääsee kyllä ohi sua ylämäki, eli siinä imuissa saa tosi hyvät vauhdit, mutta siinä pitää päästä melkein se puolelle, koska ulkopuolelta ohittaminen Griffin's Bendiä on todella vaikeaa. Se on semmoinen rata, missä se on oikeastaan väärinpäin kallistettu, tai semmoinen mutka, mikä on väärinpäin kallistettu, siinä ei ulkokautta oikein pääse ohi. Ja sitten jos siinä ei onnistu ohittamaan, niin cuttingiin on ihan tulla lähteä haaveilemaan sajaa rintarinna, siitä ei tule muuta kuin sanomista. Joten seuraava ohituspaikka on sitten Forest Elbowsta ulos tulossa, kun lähdetään ampua alaspäin kontrolseettiin. Siinä kohtaa vauhdit nousee melkein 280 kilometrin tunnissa, imuissa jopa enemmänkin. Ja chasein sitten on pakko lähteä yrittää ohi, jos ei viimeiseen mutkaan halua yrittää. Et siinä on ne tämän radan ohituspaikat, mutta tämän radan haaste ei ole ne mutkat, vaan tämän radan haaste on ehdottomasti tuo ylämäkilenkki. Tosiaan siitä ollaan aikaisemmin sanottu, kun tässä kilpailu. Nyt käy näitä harjoituksia läpi ja siellä muutamalla kilpailulla on tällä hetkellä pieniä vaikeuksia nyt nimenomaan tuo ylämäkilenkki kanssa, että siinä tämän 20 minuutin varmopin aikana haetaan vähän rajoja ja kokeillaan, että millainen pito tää radalla on. Säästä vielä sen verran, eli täällä on puolipilvinen sää, 24 astetta ilmanlämpötila, radan lämpötila näyttäisi olevan 39 astetta, tuulee pohjoista 16 kilometriä tunnissa ja kosteusprosentti 29, eli todella kuiva keli. Kuiva ja puolipilvinen keli ja tietää sitä, että radalla pitoa ei ole ehkä niin paljon kuin jotkut kuljettajat olisi halunnut. Joo, se on varmaan ihan totta, että kaikki pito, mitä vaan olisi tuolla mäkilenkillä ajellessa, niin olisi ihan kotia päin. Juu, ihan ehdottomasti. Ja nyt kun tässä katsellaan vielä hetken aikaa tähän kilpailun alkuun, kilpailun pitäisi lähteä tässä ihan muutaman minuutin siellä polkastuu käyntiin, mutta onko tässä nyt teillä tässä näin esimerkiksi Hannulla niin ennakkosuosikka tai semmosia kuljettajia, joita kannattaa pitää silmällä tästä porukasta? No, Lohtari on aina vaarallinen kuski tuolla kärjen tuntumassa, ja nyt kun katsotaan noita tuloksia noista karsintaeristä ja muista, niin siellä on hyvä huomata muun muassa Jone Kajanen on tehnyt hyvää nousua, vaikka 10. sijalle sijoittukin vaan omassa lähdössään. Ja sitten tosiaan pikkusen yllättäen Marko Penttinen on myös hyvin noussut tuolla omassa erässä, eli 5 sijaa ylöspäin. Se on tämmöisellä kapealla rännillä melkoinen suoritus. Nimittäin täällä ei todellakaan ole helppo ohittaa nuo pitkät suorat, toki pikkusen sitä avittaa, mutta ei se imuapukaan ihan loputon ole. Joo, ei tosiaankaan. Helposti näissäkin autoissa ei vaihdelaatikon säätövaraa hirveästikään ole. Eli toisin sanoen tarkoittaa sitä, että kun tuosta tullaan imuissa sitä pitkää kordonisuoraa pitkin, niin siinä saattaa jopa vaihde osuu rajoittajaa, eli vaikka siinä rajoittaa vasten mennään, niin ei se ainakaan lisävauhtia tuo yhtään. Eli siinä toisaalta ei pysty käyttämään sitä maksimaalisesti imua, mikä teoreettisesti olisi saatavissa, jos pitempi laatikko näistä vehkeistä löytyisi. Ja tosiaankin niin ajetaan ihan todella pienellä siivellä myöskin täällä noiden pitkän suorien takia. Eli jätkät on harjoituksessa kokeillut kakkosen jopa ykkösen siipeä. Jotkut kokeili ilman lisäsiivekkeitä, se ei onnistunut. Eli siitä ei tule mitään, mutta tosi pienellä siivellä ajetaan ja se lisää oman mielenkiintoista siinä kohtaa, kun renkaat alkaa tulla. Kilpailu on kuitenkin pituutta 45 minuuttia, eli 3 vartin kilpailu nähdään kyllä aikaisemminkin, ollaan nähty. Ja se sitten, että miten nuo renkaat kuluu, kaverit ei kuitenkaan uusia renkaita, ainakaan suuri osa ota. Kärkeä, että te ainakaan ota uusia renkaita, nähdään sitten loppukilpailu, voidaan nähdä hyvinkin mielenkiintoisia tapahtumia siellä. Ja se ei tosiaankaan vaadi, muista vielä kerran, että se ei tosiaankaan vaadi, kun se yhden virheen väärin leikata mutkaa ja muuta, niin kilpailu on hyviä ohi, että tai varmaan katsoa tuossa päätellä, niin ket on kova. Ja tosiaan 6 minuuttia vielä on tässä kilpailun alku, eli 6 minuuttia tätä warm-upia, harjoitussessiota
lämmittelysessioita on jäljellä. Otetaan tässä nyt ihan pompata aiheesta toiseen tästä kilpailussa, kun ollaan kuitenkin niin tässä aika hyvin pohjustettu tää. Katsojat varmaan tietää, mitä täällä on tapahtunut. Eli Riku Finnish Sim Racing Championshipin 4. osakilpailu, Riku Alatalo paalutta, Klaus Kiväkäs toisena ja niin edelleen. Kovia kuskeja mukana 40 kappaletta, jatketaan sitä ihan varmasti kyllä hampaan voitosta. Joku haluaa syrjäyttää Klaus Kiväkkää, joka on kolme aikaisempaa kilpailua tässä voittanut, mutta Hannu Etupalta on tosiaan tuossa, ja Hannu Etupalta ja Ville Korhonen tällä kertaa kopissa on, Joni Beckman ei tänään päässyt paikalle. Meillä on ohjaajana, meillä on Eero Forsblom, hänelle myöskin terveys sinne ohjauskoppiin, hän hoitaa noita kameroita ja ohjaustyötä tässä näin, ja se on tosiaankin kova homma, mutta Hannu, kerrohan itse tuosta omasta kilpailtausta, kun ei kuitenkin niin kuin vähän vähemmän tuttu nimi ehkä näille katsojille, niin kertoo sitä vähän itsestään, että mistä tulet ja mitä teet. No, olen ajanut tuosta 2002 vuodesta asti ensin Kepliä ja sitten R-Factoria ja niiden kautta sitten loppuviimein iRacingiin päätynyt. Ja nykyään ehkä vaikutan enemmän tuolla ovaalipuolella, en niin moottoriratoja enää ole tässä viime vuosina kolunnut. Eli semmoinen eläköityvä simmukuski ehkäpä enemmänkin. Ja sitten on tullut noita Trelle-kisoja selosteltua ja nyt ollaan sitten täällä kopissa. Joo, eli Trellet, se olikin se, mihin tässä aasisilla olin tulossa, eli tosiaankin Ville Korhonen ja Hannu Etupalta kumpikin todella kovia vaikuttajia ja pitkälinen simukuskeja myöskin sieltä päin, niin Trellet sille myöskin käykää katsomassa, käykää seuraamassa, todella hyviä sarjoja ja todella hyvää kilpailua. Ville Korhonen, sama homma, kerro vähän itsestäsi ennen kuin nopeasti. Joo, mä oon vakavemman simuilun aloitin joskus, olikohan se 2008 tai jotain semmoista, kun liityin Trelleihin, että siitä lähtien sitten aloitin R-Factorilla ja sitten Assetto Corsaa tällä hetkellä ja jossain vaiheessa tuli kuvioihin tämä kovempikin huume eli iRacingin ja varsinkin sen ovaalipuoli, että tämä moottoriratapuoli ei ole tässä nyt niin hirveästi iskenyt, mutta AC-ta ja iRacingia tuolla Trelleissä ajelin ja AC-sarjoista vastaan ainakin jollain lailla. Joo, kyllä näin, eli kaksi tosi kovaa asiantuntijaa ja pitkälinen simuilija täällä on tosiaankin seurassa ja hyvä, että on asiantuntevaa porukkaa, niin jos ei itse tiedä, niin voi aina kysyä tuossa sopivasti vierestä, että tarvii kauempaa, tarvii lähteä merta enemmän skalaan, kuha asiantuntemusta löytyy. Mutta joo, tosiaankin, niin tuolla chatin puolellakin on, terve vaan kaikille, jotka kilpailuun seuraa, chatin puolella ollaan jo mainittu, muun muassa hashtag Team Klaus on mainittu, eli Klaus Kivekkäälle löytyy kannatusta, ja miksei löytyisi kaveri ollut täysin suvereeni niin aikaisemmin kilpailuissa. Ja sen takia just tämä on niin iso yllätys, että sieltä ei lähde Klaus Kiväkäs tänään paalupaikalta, vaan Riku on vihdoinkin onnistunut ottaa se seuraava askeleen ainakin aikaa, jossa hän ei edelleen pystynyt nousemaan. Se sitten saapas näkee, että pystyy kilpailussa Riku Alatalo kuin pitkälle häntä haastaa, mitä tekee Lohtari, mitä tekee Takanen, mitä tekee Hahkana ja muut kaverit, jotka siinä on. Ja heille tosiaan, jotka just liittyi seuraan, niin terve hei. Ja tosiaan Bathurstin osakilpailu luvassa. Seurataan, tässä on vielä muutama minuutti jäljellä kilpailun starttiin, 2,5 minuuttia, ja yksi asia, minkä haluaisin vielä mainita, on tuo varikon sisääntulo. Siinä kun nyt seuraisi just Christian Lindroth, joka testistopi otti ja hieman sen nurmikkoa kynsti, tämä varikon sisääntulo tällä radalla on petollisen vaikea. Sebastian Lindqvist myöskin ottanut testistopin tästä näin, niin tosi petollisen vaikea, myöskin linkku siinä menee hieman pitkäksi siinä varikon sisääntulossa, niin se on vaikea paikka ja siihen tullaan tosi kovaa kuitenkin tuohon suoran jälkeen. Siinä haluaa voittaa kaiken mahdollisen ajan, koska yksikään kuljettaja haluaa kilpailuun varikolla hävitä. Se ollaan muutaman kerran aikaisemmissa kilpailussa nähty, muun muassa Joni Hagnerin, kaikki varmaan muistaa Joni Hagnerin Sambatanssi Interlagosissa. Se oli melkoinen show niin sanotusti, varsinaista nykytaidetta, mutta tosiaankin niin kukaan ei halua varikolla aikaa hävitä, siellä halutaan aikaa voittaa tiukassa pakassa ja varsinkin semmoisella radalla, missä ohittaminen ei välttämättä ole siellä helpoimmasta päästä suoraan ulkopuolella, niin halutaan sitä sijoituksia voittaa, joten varikkotaktiikka, sen ajoittaminen ja varikon sisään sekä ulostulo nousee arvoon arvaamattomaan täällä näin. Puolitoista minuuttia, huhhuh. Tosiaankin selostamon veikkauksia on, että Lohtari voi olla tänään korkealla, Riku voi olla korkealla. Ja sitten nähdään Klaus Kivekkäältä, pystyykö Klaus Kivekäs voittamaan 4. osakilpailun peräkkäin vai pystyykö joku sitten muu hänet siinä haastamaan. Mutta onko tosta sitten kärkiporukan ulkopuolelta, Elomaa tai näitä, niin sanotaanko näin kärkikymmenikön ulkopuolelta. Semmoisia nousijoita, laskijoita, kaverit, jotka yllätti, kaverit, jotka ajaa vähemmän yllättäen. Jone Kaijanen mainittiinkin, ja hän nousi sieltä 14, siellä 10. Tosi hyvä suoritus hänelle karstakisessa ja ehdottomasti Pentti Sahalla suurin nousija. Mutta onko siis ketään muita, ketä ehkä niin kuin pitäisi seurata?
Koska mä itse ainakin nostaisin samalla tavalla kuin Suzukassa, niin nostin siellä vähän Ikumerikallan nimeä esiin. Ja Ikumerikalla ajokin siellä hyvä suorituksen. Vähän karsinassa ehkä hyyty, mutta hän on kuitenkin, niin kyllä hän nousi sieltä 14 siellä 10. Tosi hyvä suoritus hänelle karsintakisassa ja ehdottomasti Penttisohjalla suurin nousee. Mutta onko siis ketään muita, ketä ehkä niin kuin pitäisi seurata? Koska mä itse ainakin nostaisin samalla tavalla kuin Suzukassa, niin nostin siellä vähän Ikumerikallan nimeä esiin. Ja Ikumerikalla ajokin siellä hyvä suorituksen. Vähän karsinassa ehkä hyyty, mutta hän on kuitenkin kovassa nousussa ja teille kahdella varmaan tuttukin kaveri. Juu, siis kyllä mä nostasin Ikuun ja samalla lailla myös Haagnerin. Toinen on vähän lähempänä kärkeä kuin toinen, mutta joka tapauksessa molemmilta voidaan nähdä melko mielenkiintoisiakin liikkeitä kisan tuoksinnassa. Että siinä mielessä niin kuin heitä kannattaa seurata. Juu, kyllä toi melko mielenkiintoinen on oikein sopiva sanavalinta. Tässä on parikymmentä sekuntia vielä kisan lähtöön aikaa. Ja nyt mä teen sen. Joni Beckman viimeksi kielsi mua tekemästä tätä enää ikinä. Älä pyydä multa veikkauksia ennen kisaa, äläkä pyydä mitään tällaista. Mutta mä joka tapauksessa pyydän teiltä kahdelta nyt veikkauksia, koska Beckman ei täällä kopissa ole seurannut, niin hän ei mua voi kieltää. Veikkauksia, kuka voittaa, Hannu? Mä pistäisin kyllä munat Alatalon koriin. Mitäs Ville? No se nyt on vähän siinä ja tässä, kun katsoo nyt näitä harjoituksena tuloksia, niin Alatalohan siellä on parasta aikaa pitänyt, mutta kyllä mä ehkä silti laittasin betsit tolle Kivekkäälle, että Kivekkäällä on kuitenkin nyt niin hyvä putki päällä, että mikäpä sen nyt sitten katkaisi, että tietysti totta kai olisi se kiva vaihtelu, että joku muukin voittaa, mutta kyllä mä laitan silti veikkauksen Kivekkäälle. Joo, ihan ehdottomasti Kivekäs tulee olemaan tänään vahva, itsekin veikkaisin, että Kivekäs tämän kilpailun saattaisi pystyä voittamaan. Lähtöjärjestys, käydään se nopeasti tässä näin läpi 30 sekuntia aikaa kilpailun lähtöön. Riku Alatalo, Paulu paikalla, hänen vieressään Klaus Kivekäs. Kakkosrivissä Tommi Hahka siellä 3, Jari Lohtari siellä 4. Kolmas rivi, Joni Takanen siellä 5, hänen vieressään Aleksi Elomaa, Glacier Racing kummatkin. Arto Ihämäki loistavasti lähtee sieltä 7, hänen vieressään Santari Kallunki. Antti Pihlaja siellä 9 ja Miika Haapanen täyttää kärkikymmenikön. Nyt kun valot sammuu, saadaan punaiset valot tähän näin. Neljäs osakilpailu on valmiina lähtemään. Juulikin nyt, ja kuka ottaa sieltä parhaimman lähen? Sieltä ottaa Riku Alatalo ottaa loistavan startin, pystyy ainakin toistaiseksi siinä Klaus Kivekkään takanaan pitämään, eikä siinä Klaus Kivekäs häntä pysty myöskään tuohon ykkösmutkaan haastamaan. Sitten mitäs siellä taempana tapahtuu? Siellä taempana Jari Lohtari pystyy pitämään kolmannen sijaan, mutta siellä Tommi Hahka nousee siitä, tippuu itse asiassa neljänneksi. Siinä kyllä Lohtari nousi kolmanneksi startissa hieman siinä sähläilin, ja hänen takanaan on siis Tommi Hahka, joka nyt tippui tässä näin neljänneksi. Hänen takanaan Joni Takanen. Perässä Aleksi Elomaa, seuraavaksi Santeri Kallukki, ja siellä on kova vääntö. Nyt siellä on Antti Pihla ja Arto Ihamäki taistelee tuohon kakkosmutkaan. Tuo kakkosmutka on kyllä tosi vaikea. Älkää kolisko nyt, jätkät ensimmäisen kierroksen, onnistuttiin. Kolinat välttyy sieltä ensimmäisellä kierroksella. Ja Arto Ihamäki onnistui tuon sijoituksensa. Itse asiassa joutui tuosta sijoituksesta luopumaan. Siellä Pihlaaja nousi. Pihlaajahan teki hyvää nousua siinä. Pihlaaja nousi muutamankin sijoituksen. On siinä aivan Santeri Kallunkin perässä lähdettyään sieltä 9 tähän kilpailuun. Ja hyvä startti Antti Pihlaalta. Hänet odotettiin paljon Suzukassa ja hän nyt tästä otti hyvän startin itselleen, kun nyt siinä Riku Alatalo vetää edelleenkin pakkaa, kun tullaan kohti Skylinea ja sieltä lähdetään ylämäki vaihtuu alamäeksi. Klaus Kivekäs seuraa häntä kuin hailaivaa, aivan kuin hän seurisi Tommi Hahkaa Lagunen sekassa, hän seuraa nyt Riku Alataloa. Seuraa Riku Alatalon perässä, kuten Interlagossa teki, ja tullaan tuohon alamäkin mutkaan. Heidän perässään Jari Lohtari ei päästä tätä kaksikkoa hetkeksikään silmistään. Tommi Hahka neljäntenä, Joni Takanen viidentenä, Aleksi Elomaa kuudentena, huhu. Nähtiin vähän kyllä puhdas startti nyt, kun tullaan tuohon vielä ensimmäistä kierrosta kohti. Sen Riku Alatalo menee hieman leveäksi tuossa Forest Elbowssa alamäkin mutkassa, mutta Kivekäs ei pääse häntä kuittaamaan. Ohituksia nähdäänkö siinä ensimmäisellä kierroksella siinä nyt ainakin, kun Klaus Kivekäs siinä seuraa. Lähteekö ekalla kierroksella hakemaan ohi? Itse veikkaan kyllä, että ei lähde tuosta ainakaan alussa ohi, mutta Ville, nähtiin yllättävän puhdas startti siinä. Joo, oli aika yllättynyt, että näinkin puhutaan sille. Yksi pinnaus siellä oli peräpäässä, kun toi Helven ranta pyöräytti autonsa ympäri, mutta ei tainnut vaurioita tulla, kun matka jatkuu ihan normaaliin tapaan. Juu, kyllä todella puhtaasti. Siinä lähdettiin liikkeelle samaan aikaan, kun nähtiin, että Jari Lohtari siinä näykkäili jo. Pikkasen katteli sinne Klaus Kivekkään perään, pyrkii kyllä aggressiivisesti haastamaan Kivekkään heti tässä alussa. Ei anna hetkeksikään rauhaa Kivekkäälle. Ja näin ollen, antaako tästä mahdollisuuden pienelle tiimipelille, nyt kun siinä on Riku Alatalo kärjessä. En kyllä usko, että Lohtari ja Alatalo siinä alkaa ainakaan yhteistyötä tässä alussa pelaamaan, vaikka tiimikavereita ovatkin. Sen verran ollaan nähty näiden kavereiden kanssa vääntöä historiassa, mutta joka tapauksessa siinä, jos Lohtari pystyy nyt Kivekkään tässä alussa haastamaan, niin se antaa Riku Alatalolle mahdollisuuden ajaa ehkä jopa hieman karkuun. Kun tässä nyt ensimmäistä kerrosta seuraillaan, edelleenkin Tommi Hahka neljäntenä, heidän seurassa Joni Takanen tekee hyvää ajoa viidentenä, mutta Elomaa on vähän jäänyt jo. Elomaa on siinä vähän jäänyt
pikkasen muutama auton, mitä sieltä takaisin perästä Elomaa on siinä kuitenkin hyvin kuudentena, mutta tuntuu siltä kärki viisikko on pääsemässä karkuun ainakin nämä alkuun, eikä nyt mitään yltiökovaa vauhtia pidetä ainakaan heti alussa. Joo, siinä varmaan säästellään renkaita, kun ne varmaan kuluu aika rapsakkaa tahtia kuitenkin. Joo, kyllä kuluu tällä radalla, ja siinä on tosiaankin, tällä radalla pitää mennä tosiaan aikaisin kaasulle, teksti tai opset näissä vehkeissä on, eli traction control. Ai, siellä spinnataan takana. Jaha, takana on spinni, ja kuka siinä oli kyseessä? Kato taas, kunhan mä löydän. Taisi olla Antti Salminen, joka tuossa räytti auton, kun lähdetään mäkeen nousemaan. Kyllä, ja hän siinä onkin. Antti Salminen tosiaankin siinä on pyörähtynyt ympäri, pyrkii siinä matkaa jatkaa, on siinä cuttingissa, mutta hän jää pakan viimeiseksi, mutta ei tainu siinä kuitenkaan suuremmilta osumilta vältyttiin, että vältyttiin siitä kauan pelätytä ruuhkakolaita, että samaan aikaan Kiku Merikalla hakee jo paikkaa siinä Timo Mäkipäästä ohi, mutta ei ainakaan vielä lähde ohittaa, eli siellä 30 siellä on tuumalla, Ikua jo siinä kyllä nyt Mäkipäätä perään pikkasen, mutta ei onneksi vältyttiin pahimmilta osumilta, mutta Iku osui pikkasen siinä Mäkipäätä tosiaan perään. Tuosta puhuttiin aikaisemmin, että Iku on pikkasen rasavilli kuski niin sanotusti, että siinä se nähtiin oikein aggressiivista ohituspaikkaa sijasta 30, taitaa olla kyseessä vai 29 nyt, kun siinä, joo, 29 on kyseessä ja siinä Iku kyllä katselee heti alussa mahdollisuuksia, josko siinä pääsis nousimaan. Ja myöskin Simo Holmi on yllättävän alhaalla, hän on vasta siellä 27. Tristan Lindroth hänen edessä ja Simo Holmi sieltä hakee ohituspaikkaa tuohon Chaseen. Kyllä se puolelle hakee, jarruttaa myöhään ja pystyykö sinä se puolelle pudistaa? Kyllä pystyy viime hetkellä pudistaa se puolelle. Jättää Lindrothen kuitenkin hyvin tilaa siihen oikealle, mutta ottaa Simo Holmi paremman ulostoon. Hän oli siellä 26, pystyy itselleen kuittaamaan Simo Holmi. Ja hän on ollut aikaisemmin kärki kymmenikössä, että yllättävän alhaalla on Simo Holmi tässä kilpailussa. Samaan aikaan kun Arto Ihamäki tulee varikolle. Arto Ihamäki tulee varikolle kierroksella 2. Eikä nyt auta ainakaan ulkoapäin näitä olevan vaurioita, mutta pitäisi siellä Ihamäellä käydä. Vaikee kyllä sanoa, mutta toi Salminenhan tosiaan keskeytti tuon pyöräytyksen jälkeen. Joo, siellä on toikka menossa ohi savolaisista tuossa ensimmäisen sektorin pitkällä suoralla ja saakin vietyä tämän ohituksensa loppuun. Kyllä näin on, eli Jukka Savolainen menee siinä. Tai joutuu siinä sijoituksessa luovuttamaan Teemu Toikalle ja Teemu Toikka näin ollen tuon sijoituksen 16 kuittaa itselleen. Jukka siinä loistavasti kärkikymmenikön tuntumassa ja se on niitä sijoituksia, missä oikeastaan ollaan totuttu näkemäänkin Jukka tämän kauden mittaan. Mutta Teemu pyrkii ehkä pari sijaa siinä nousemaan. Teemu on pikkasen alempana kuin missä hän on aikaisemmin nähty, mutta hän on toisaalta kyllä myöskin yleensä kisamitalla noussut ja hänellä on siinä edessä Joni Haakman, Miika Haapanen, Antti Pihla ja Kallun Kiletka. Eli Santeri Kallunkin on siinä siellä 7, vetää 4 auton mittaista letkaa hänen takanaan, ja se on kyllä tosi kovia kuskeja siinä suoraan hänen takana. Joni Hagner on hieman odotettu alemmalla sijoituksella, lähti sieltä 11, on tällä hetkellä siellä 10, oli siitä odottanut hänen näkevän tuossa kärki 5 taistelussa, mutta kilpailu on pitkä, ja tuo on semmoinen letka, mitä varmaan kannattaa kisan mittaa aina aika ajan seurata. Koska siinä on Kallunki, Pihla ja Haapanen, ja Hagner tosiaankin kaikki, paitsi kokeneita kisakuskeja, niin myöskin todella kovia vääntäjiä, jos sille päälle sattuu. Ja nyt siinä tosiaan, kun just pääsin sanomasta, niin Pihla ja siinä jo hieman kattelee ja Kallunkin ottaa siinä linjaa, mutta ei ainakaan tähän mukaan, nyt se ei ainakaan tämän takasuoralle hakee ohi. Kyllä Kivekäs hakee siinä alatalosta ohi ja pystyy myöskin tämän ohituksen kuittaamaan ja liukuu siinä kyllä suoraan alataloon eteen. Siinä Kivekäs ei oikein pystynyt jarruttaa tuohon mutkaan kunnolla, nyt nähtiin vähän samanlainen muuvi, myöhäinen jarrutus siinä Kivekkäältä, eikä alatalo varmaan pitänyt tota muuvia kyllä yhtään hyvänä, vaan alatalo siinä hakee heti paikkaa ja siinä Kivekäs myöskin ottaa tuon vikamutkan kantarin tosi rajusti ja ei saa niin hyvää vauhtia ulos tuohon ykkösmutkaan tullessa kuin olisi ehkä halunnut, mutta Alatalo ainakaan tuohon ykkösmutkaan Helskornille lähde hakemaan, vaan siinä perässä tyytyy seuraamaan tähän ylämäkeen. Nyt nähdään se, että mitä tekee Liku Alatalo. Pyrkikö hän seuraamaan perässä ja toivoo, että vauhti riittää tässä kivekkään vauhdissa vai pyrkikö hän hakemaan heti uudessa aggressiivista ohjaa lähtee vääntämään. Mä en tiedä, mitä tässä kannattaa tehdä. Siinä Liku hakee ulkopuolelle kakkosmutkaa. Toi on se just, mistä puhuttiin, että ei välttämättä kannata tehdä, mutta Liku tekee, kun tekeekin. Se jarruttaa tosi myöhään ja valuu leveäksi. Tulee Lohtari ohi. Lohtari tulee myöskin siinä ohi ja siinä melkein tulee Tommi Hahkakin ohi. Liku Alatalo sen haki aggressiivista ulkopuolelta ohi. Tällä kertaa maksoi sitä kalliin hinnan ja joutuu kolmanneksi tippumaan, mutta onneksi seinäosuman joutui välttämään. Ja nyt siinä on sitten Jari Lohtari. Eri Lohtari Klaus Kivekkään peileissä, eikä Lohtari varmaan halua luovuttaa, vaikka hän sanoikin siinä laukunnan sekan jälkeen, mikä häneltä meni epäonnisti, että lähdetään terveisiä ja tässä sarjassa, niin se ei ole kyllä tällä hetkellä se tilanne, mitä Lohtari tekee, vaan on siinä tosi hyvin podiumitaistelussa mukana ja taistelee tämän kilpailun pohjasta ehdottomasti tämä lahtelainen ja on se kaveri, joka tällä hetkellä on lähempänä haastamaan Kivekkään tuosta ykköspaikasta, mutta tosiaankin näin se tilanne vaan muuttuu. 4. kierros menossa, Klaus Kivekäs johtaa Eri Lohtari toisena ja Riku Alatalo kolmantena ja tämä kärki nyt kääntyy ihan täysin päälailleen. Mainittakoon tässä välissä, että Aleksi Elomaa kävi tuossa varikolla edellisellä kierroksella.
okei, Elomalta sitten tosi mielenkiintoinen strategia tähän alkuun. En sitten tiedä, onko jätkät laskenut bensat silleen, että se bensa ei tosiaankaan kulunut niin paljon, että voi tässä heti alussa varikolla käydä, vai mikä tässä nyt on. Selittäisi Ihamäen ja Elomaan hieman oudot strategiat siinä. Joku mutta tämmöinen kuvio sinun pakko olla, eihän siis muuten mitään järkeä. Ellei sitten Elomaa todennut, että eilisiltä me vähän turhan pitkäksi näin ollen joutu kilpailun jättää keskään, jos en usko, että tästä on kuitenkaan kyseinen Elomaa on sen verran kuitenkin kova kuljettaja, että varmaan ajaa tämän kilpailun loppuun asti. Mutta tosiaan mielenkiintoista nähdä, että miten nämä jätkät, jotka näinkin alkuvaiheessa varikoilla käy, niin miten ne pystyvät tämän kilpailun loppuun mennessä nousemaan. Koska sehän voi olla hyväkin plääni, että käy nyt varikolla, ettei tarvitse tuolla ruuhkassa taistella ajaa sitten rauhassa niin kovaa kuin ikinä pääsee, ja sitten kun muut käy varikolla, niin sieltä kuittaa sijoituksia itse. Niin, mutta Elomaallahan tässä on käynyt nimenomaan just päinvastoin, että hän on tuolla hitaampien perässä ja joutunut tekemään sieltä pikkuhiljaa nousua. Juu, kyllä näin. Hän ei tosiaan saanut puhdasta rataa alle varikkostopin jälkeen. Joo, ja se ei varmaan se, mitä kuitenkaan Elomaa olisi varmaan itse halunnut. Elomaa varmaan itse vähän pelasi sen varaa, että olisi sen puhtaan radan saanut, mutta näin ei päässyt kuitenkaan tapahtumaan. Jaha, ja nyt saatiin tuomaristolta informaatio. Tuomaristolle kiitos informaatiosta. Elomaa otti varaslähden ja tämän takia sitten joutui varikolla käymään. Eli ja nyt on varikolla myös Teemu Toikka. Voitko vielä toistaa? Että varikolla myös Teemu Toikka. Aha, kyllä. Näin on. Olisiko Toikalta sitten myöskin varaslähtö, vaan onko Toikalla sitten normaalin näköinen stoppi? Katsotaan, mitä Toikka siellä istuskelee. Toikka oli kuitenkin suhteellisen korkealla. Näyttää siellä normaalilta bensastopilta Teemu Toikalle. Ja tässä kun on 10 minuuttia, kyllä renkaatkin vaihtaa siinä Teemu Toikka. Eipäs vaihdakaan, vaan siinä auto nousi hetkeksi ilmaan ja nyt laskeutuu alas ja hävii kokonaan ruudasta. Mitä sitten Teemu Toikalle tapahtuu, olisiko hänkin ottanut rangaistuksen, en tiedä. Tosi, todella outoja tapahtumia nähdään kyllä kärkikymmenikon ulkopuolella. Samaan aikaan, kun siellä auto seinässä taisi olla kakkosmutkassa. Ja Haakner poikittaa. Kyllä, Haakner poikittaa maantielle. Ja katsotaan heti priimaa, että mitä ihmettä siellä oikein Joni Haaknerille tapahtui. Kyllä Haakner on kakkosmutkassa poikittain. Hän tuli siihen mutkaan yksin, siellä 9 siinä, niin ja lähti luistelemaan tuossa kakkosmutkassa ja ympäri ja perä edellä seinää. Eli ei siinä pysty kuitenkaan Haakner tuota autoa hallinnassa pitää. Koittaa siinä kääntää ympäri, ajaa vähän menosuunnan vastaisestikin, mutta ei kuitenkaan muihin autoihin osu, vaan ihan vastuullisesti tuon tilanteen hoitaa loppu. Koittaa siinä jatkaa, mutta auto vikuroi todella vaarallisen näköisesti, pyörähtää siinä myöskin tuonne 5-6-mutkan paikkeille. Ja näin ollen Haaknerilta taitaa olla kisaohja. Todella iso pettymys. Tämä oli nyt enemmänkin sitä nykytaidetta kuin taidetta Joni Haaknerilta. Joo. Tässä kyllä nyt vähän kyseenalaista tuo Haaknerin ratkaisu jatkaa tuota ajamista tuolla vikuroivalla autolla, varsinkin tuolla vuoristopätkällä, niin siinä voi käydä äkkiä huonosti, kun joku onneton lähtee ohittamaan ja sitten käy vähän koistista. Siinä käy koistista, siinä koitti turhaan kikkailla. Siinä on myöskin Teemu Valkejärveltä tosi isoja vaurioita hänen autossaan. Teemu Valkejärveltä siellä on 12, hänellä on perä aivan rukussa ja siellä on sattunut ja tapahtunut tämänkin aikana niin paljon, että hän tässä perässäkään pysy. Jaha, tosta haluaisin ehkä nähdä uusina tästä saman tien, koska Valkejärvellä siinä tuntuu, että olisi hieman teknisiä vaikeuksia ollut tuohon Forest Elbowin tullessa ja näin ollen hänen autonsa peräidellä meni seinään todella oudon näköisesti, pystyi sen kuitenkin matkaa jatkaa suhteellisen normaalin näköistä, eli se oli ihan nettikoodia vain pahoittanut tästä häiriöstä. Tosiaan Haaknerillä pientä nettikoodivaurio tuossa noin, mutta anteeksi, Valkejärvellä pientä nettikoodivaurio tuossa noin, mutta pystyy kilpailuun kuitenkin jatkamaan. Eli jos Valkejärven kotijoukot siellä Tampereella päin kilpailuun seuraa, niin pahoittelut, väärä hälytys. Poikana ajaa todella kovaa kilpailua vielä tässä enää on. Tällä hetkellä siellä 9. Sillä välin kärjessä Klaus Kivekäs jatkaa edelleenkin kärjessä. Jari Lohtari hänen perässään painostaa häntä kovasti, mutta on siinä joutunut kuitenkin jo melkein sekunnin päähän jäämään siinä. Kolmannella siellä edelleen Riku Alatalo, neljäntenä Tommi Haakka, viidentenä Joni takana ja Santeri Kallut jäänyt siitä. Eli kärki viisikko on nyt muilta karannut tässä näin jopa ihan virallisesti. Ja toivotaan nyt tätä Lohtari, no ei tietenkään meillä objektiivisesti kilpailu selosta, mutta toivotan nyt kilpailun jännityksen kannaltakin, että Lohtari pystyy tässä Kivekästä vähän paremmin haastaa, ellei hän sitten tässä imuissa pyri vaan säästellä kumeen varmasti ottaa kakkosia, mutta en usko Lohtarista, en usko, että hän näin on näköisiä ainakaan tohon strategiaan. Joo, ja sain tuolta korvanappiini tiedon, että toi Teemu Toikka on ilmeisesti pyöräyttänyt auton T4:ssä ympäri ja sitten siihen joku oli häneen osunut ja siihen jäi leikki kesken. Meni niin pahasti rikki. Eli siinä kaksi kaveria, joista tuossa ennakossa kirjoitteli, että voisi olla tässä kilpailussa vahvalla Haaknerin ja Toikka, ovat kumpikin pihalla tästä kilpailusta. Jätkät, sori, ihan kauheasti. En enää kirjoittele näitä ennakkoja, jos näin siinä käy. Kommentaattorin kirous on vahvoilla taas, koska minun on vaan kuunnella sitä Joni Beckmania viime kilpailussa. No, joka tapauksessa kilpailu jatkuu edelleen kovana. Nyt siinä suoran jälkeen näyttää siltä, että Lohtari olisi päässyt vähän lähemmäs Klaus Kivekästä siinä niin, kun
kierrokselle 7 vaihdetaan tässä nyt, niin Klaus Kivekäs on edelleen kilpailun johossa viime kierros 2.03.88, mutta Lohtera jo 2.03.5 siinä Kivekkään imuissa. Tulee tosi kovaa vauhtia siinä, ja Lohtari pystyy, kun pystyykin haastaa. Juu, tosi kovaa vääntöä siinä taimpana. Ketäs siinä oli vielä vääntämässä? Penttinen ja Kaijanen vääntää kovasti ja vähän osuvatkin tuossa viimeisessä mutkassa. Kyllä, ja siinä Lindström haastaa nyt Kaijasta tuohon noin. Lindström ja Kaijanen haastaa tuossa noin. Siinä Lindström hakee se puolelle T1, mutta ei onnistu siinä kuitenkaan Helsbendiä häntä ohittamaan, vaan Kaijanen onnistuu tuon sijaan 12 pitämään. Ja Marko Penttinen on siinä siellä 11 näiden herrasta. Meistä välillä voidaan nähdä vähän kovempaakin vääntöä. Siinä on myöskin Juho Saravo hyvin heidän perässä. Eli Juho Saravo katselee sitä tilannetta siinä perässä ja seuraa, mitä jätkät tekee seuraavaksi. Siinä nyt Kaijanen hakee taas tuohon ulkopuolelle. Eikä me nyt sanottu jätkät, että tämä ei tule toimii, mutta Kaijanen, pistääköhän sen kuitenkin toimii, jättää Marko Penttinen sisäpuolelle, jätkä tulee edelleen rintarinnan, kakkosmutkas tulos, tätä en olisi uskonut näkeväni, Marko Penttinen siinä ulkopuolella nyt tähän cuttingiin, eikä tuolla ulkopuolella pysty seuraamaan, eikä siinä kannatakaan seurata, vaan näin oli, Jone Kaijanen hoitaa itselleen, tekee mahdottomasta mahdollisia tuohon kakkosmutkaan, ohittaa, kun ohittaakin Marko Penttisen, ja nähty kyllä Jone Kaijaselta niin sanottu move of the race tässä vaiheessa. Hyvin pelattu Jone Kaijaselta siinä, niin ottaa tosiaan 11 itselleen ja jättää Marko Penttisen niin sanotusti nuolemaan näppejä ainakin toiseksi, mutta uskon, että tässä kilpailussa kuitenkin Marko Penttisellä aukeaa vielä mahdollisuus siihen, että hän onnistuisi tuosta Jone Kaijasen vielä haastamaan, vaikka viime kilpailun jälkeen sanoikin, että tämän sarjan jälkeen ajattaa turpaahdetulla kuplavolkkarilla näin metriikään, mutta Marko Penttinen näyttää kuitenkin nyt siltä, että nauttii kilpailusta, nauttii siitä, että pääsee Jone Kaijasta ja Mikko Lindströmiin vastaan tässä vääntämään sieltä 11. Eli siellä on tosi kovaa vääntöä jätkien välillä menossa, ja tämä vääntö varmaan jatkuu kyllä hamaan loppuun asti, ellei sitten Kaijanen pystyy tästä ajaa karkuun, joka oli sitten tosi mielenkiintoinen, kun hän on kuitenkin semmoinen kaveri, joka on vähän tässä muiden varjossa ollut. Tässä on Takasi ja Haapasia ja muita seurattu nyt tosi paljon, sekä Iku Merikallaa, mutta Jone Kaijanen on kyllä sellainen kaveri, joka on tehnyt nousujohteista uraa ja varmaan tulee tekemään jatkossakin. On nyt kuitenkin kiinni hyvin lähellä top 10 paikkaa. Siinä on kun yksi kaverikin edestä, niin Jone Kaijanen on top 10 tässä kilpailussa ainakin toistaiseksi, mutta puoli tuntia vielä kilpailun jäljellä. Siellä tosiaan taimpana Elomaa tekee nousua pikkuhiljaa ja ohittaa tuon Mannisen tuolla takaa suoralla. Kyllä, eli Elomaa pikkuhiljaa napsijalle sijoituksia yksi kerrallaan. Se oli tietenkin se, mitä Aleksi Elomaa on pitääkin nyt tässä kilpailun vaiheessa tehdä. Eli Aleksi Elomaa jäi sinne hieman ruuhkaan. Toi alun vaikeudet tarkoittaa hänen kohdallaan sitä, että hän ei ole niillä seuraavaksi, missä hänet on haluttu näkemään. Ja siinä on seuraavaksi Juha-Pekka Lammi hänen tähtäimessään, eli siinä konemotorsportin Juha-Pekka Lammi on hänen tähtäimessään, ja Aleksi Elomaa pyrkii kyllä tätä porukkaa. Siinä onkin varsinainen porukka sitten Elomaalla edessä, eli Elomaa on näitä kavereita ainakin ennakkokaavailussa aika, jos haluaa nopeampi. Siinä on kuitenkin iso pakka hänen edessään, siinä on Elomaa tällä hetkellä on sieltä 19, ja siinä jatkuu tuo pakka eteen oikeastaan aina sen Jone Kaijaseen asti, että siinä on pikkusen rakoilua välissä, pilvipiitä rakoilee, mutta kuitenkin Eskolan asti oikeastaan jatkuu tiukkana tuo pakka. Ja Elomaa pitää ohittaa nämä kaikki kaverit, jos mieli top 10 tänään päästä. Elomaalla on kyllä tosi kova työsarka tässä kilpailussa edessä, ja tässä on aikaista lähteä veikkauksia, mutta mä ainakin veikkaan, että katsotaan, kannattaa ainakin sivusilmällä pitää tosta, miten Aleksi Elomaa pystyy tuolta nousemaan, sillä se tulee olemaan tosi mielenkiintoista seuraa, kun nopeusero on kuitenkin tällainen, että Elomaa oli viime kerroksellakin sekunnin todella ja vaan pakkaa nopeampi, mutta se, että lähteeköhän nyt alun vaikeuksien jälkeen liian aggressiivisesti hakemaan vai ei, se on se kysymys, koska jos sen tekee, niin tää rata kyllä rankaisee sitä sitten saman tien. Samaan aikaan, kun mennään muuten kaksi rinnan, siinä on Juha-Pekka Lammi ja Marko Kiikka menee kaksi rinnan tuonne dipperiin kohti, ja pystyykö Lammi vielä haastamaan tuonne dipperiin, ja nyt sinne enää tunge, hyvä ei tunge Juha-Pekka Lammi, ja enää ole kolareilta vältytään. Lammihan siinä sulkassa hieman pääsi jo kolaroinen makuun, siinä oli kova vääntöä Lammilta, mutta myöskin meni hieman heikommin tuo Lammi osakilpailu siinä kohtaa, hänelle siinä lätkäistiin myöskin hieman penaltia muistuksi siitä, että älä nyt mene niihin väleihin, mitä ei ole olemassa, ja Lammi muisti tuon, eikä lähde Marko Kiikkaa tuohon noin ohittamaan, vaan siinä perässä seuraa tiukasti. Heidän edessä on Juho Saravo ja Ari Härö myöskin, ja Saravo Härö parivaliokko vääntää siinä kovasti, mutta ei ainakaan toiseksi ole niin lähellä, että ohituksia pyritään saamaan. Siinä hieman edempänä on myöskin Valkeajärvi-Savolainen Laser Racing kaksikko, ja Valkeajärvi-Savolainen ajelee tässä näin peräkana, eikä ainakaan toiseksi tunnu siltä, että kaveri haluaisi toisiaan turhaa haasteella, vaan ajelee siinä peräkkäin. Savolainen jättää sen nyt vikamutkaan erotuksen hieman myöhässä, mutta kaverit kuitenkin ajelee siinä ihan kaikissa rauhassa peräkkäin ja välttelee kaikki väännöt, että heillä on siinä nyt ihan omaa rauhaa ja tilaa, sillä siinä on eteenpäin muutama sekunti matkaa, siinä on itse 12 sekuntia ero Teemu Valkeajärven ja Antti Pihlaajan välillä, ja siinä on myöskin taaksepäin Savolaisella sitten 3 sekunnin kaula Jone Kaijasen, joka häntä perässä seuraa. Elikkä nämä kaksi kaveria saa ajaa ihan kaikissa rauhassaan sitten 14 nähdä, että miten he nousee tässä lopussa, kun hei, renkaita turhaan taisteluun tuhlailee. Ja Elomaa tosiaan tuli varikolle, eli ilmeisesti tuli siihen tulokseen, että nyt on hyvä
aika hakea lisää löpöä, niin ei tarvitse tuossa letkan perässä tapella. Kyllä, ja toi on semmoinen ratkaisu, mikä varmaan häneltä on todella hyvä siihen, kun Aleksi Alomaa tulee tuosta pakasta ulos, näyttäisi tulevan ihan kohtuullisen hyvään väliin sen Hannu Vallinin eteen, vai jääkö, ei kyllä pysty Hannu Vallinin tuosta noin kuittaamaan, eli siihen radalla siellä 24 palaa Aleksi Alomaa, ja hänellä on siinä kuitenkin muutama sekunnin kaula, eli sen Luomajoki nyt seuraavana noin 5 sekunnin päässä jäädä Luomajoki, ja siinä on Iku Medikalla hänen edessään sitten taas 5 sekunnin päässä, eli toisaan on hyvä väliin tulee Aleksi Alomaa, ja tuosta 14 seurataan Alomaan kierrossa aikaa, pystyykö hän tämän kilpailun vielä pelastamaan mahdollisesti. Kuitenkin tosi ikävä takaisin Aleksi Alomaan pistehaaveiden kannalta. Hän oli kuitenkin siinä kärkiviisikon tuntumassa pisteissä, ja näin ollen hän ei tästä kilpailusta ehkä niitä pisteitä saa, mitä olisi mahdollisesti halunnut. Ja siinä taas sitten hänen tiukimmat haastajansa, eli Hahka takana ja Riku Alatalo taas, jotka vääntää tuolla kärkipakassa, niin he pääsevät sitten hieman karkuun. Samaan aikaan kun Lohtari seuraa edelleenkin, kun Hai Laivaa Klaus Kivekästä jää vain kyppän viime kierroksella. Edelleenkin seuraa tiukasti tosiaan Jari Lohtari ja Klaus Kivekkäälle, tää on ihan uusi tilanne. Kivekkäälle tää on nyt ensimmäinen kerta tällä kaudella Laguna Sekan jälkeen, että joku häntä näin tiukasti seuraa tai edessä on tähän kilpailun puolivälin Groveen asti. Eli puolivälissä ollaan kohta kilpailu 26 minuuttia, eli parikymmentä minuuttia ollaan ajeltu. Ja edelleenkin Klaus Kivekäs ei pääse ajamaan karkuun, kuten aikaisemmin ollaan nähty, vaan hänellä on Jari Lohtari tiukasti perässään. Siinä on noin sekunnin päässä Riku Alatalo ja Riku Alatalo perässä puolestaan Tommi Hahka. Joni Takanen nyt taas tätä pakkaa ei nyt valitettavasti siinä pysty seuraamaan, vaan on siinä muutama sekunnin jälkeen. Eli Joni Takanen vauhti ei sitten ihan riittänyt kuitenkaan Tomppakan seuraamiseen, mutta kuitenkin loistavasti viidentenä. Nyt näyttää siltä, että tässä on tämmöinen kärkikaksikko, sitten on kolmas ja neljäs. Kaksi kaksikkoa ja sitten on Joni Takanen ihan ylhäisessä yksinäisyydessä, mutta tämä saattaa takaisin kannalta toisaalta olla ihan hyväkin juttu. Sillä Takanen, se voi olla, että Joni Takanen tässä nyt pystyy yksin ajelemaan ja näin ollen sitten hieman kumeaan säästelemään ja lopussa sitten iskemään. Ja samaan aikaan kun saatiin nyt tuohon tietoa, että Jukka Savolaisen on teknisiä vaikeuksia hänen, että kilpailu pystyy jatkamaan, vaan Jukka Savolaiset katkesi valitettavasti yhteys ja nyt hän jättää sitten tallikaverista Teemu Valkejärven tuohon noin. Ihan yksin tuohon siellä 9 ja en tiedä onko sitten helpotus vai harmitus Teemu Valkeerven, mutta hän joka tapauksessa jatkaa kilpailua sieltä 9 ja tosiaan Jukka tuosta sieltä 10 tippuu sitten pois. Ikäviä tällaista teknistä ongelmat ollaan nähty kyllä hyvin värikäs alkukilpailu tässä näistä monenlaisia vaikeuksia. Onneksi ei kuitenkaan sitä massiivista ruuhkakolaria ainakaan heti alussa nähdä. Joo, toistaiseksi ollaan vältytty vielä pahemmilta katastrofeilta ja ei tuota ränniä olla saatu tukkoon lainkaan. Ja tässä nyt kun näitä varikkopysähdyksiä rupeaa tapahtumaan, niin palatakseni vielä tuohon Elomaan tilanteeseen. Hän teki tosiaan varmasti täydellisellä ajoituksella sen oman stoppinsa. Siinä oli pitkä letka autoja edessä, jotka tälläkin hetkellä tappelee keskenään. Ja väittäisin, että muutama kierros, niin Elomaa on jo saanut sen ajan otettua, mitä tarvitsee, että pääsee tuosta letkasta ohi sitten, kun he varikolle tulee. Kyllä sama aika, Mika Haapasen letkästiin varoituskierroksella 6. Kierroksella 6 tapahtuneesta vaarallisesta ajosta, eli Miika Haapanen saa siinä tosiaan varoituksen tuomaristolta. Ei aiheuta toimenpiteitä, mutta kuitenkin siinä Miika Haapaselle Haapanen on tehnyt nyt jotain, mikä aiheuttaa tuomariston huomioon, ja siinä näkyykin mitään. Eli siinä Miika Haapanen oli siinä aikaisemmin siellä 8 ja lähti Antti Pihlaan ohittamaan tuohon Chase Chicaniin. Jätti arvotuksen kyllä todella leveäksi, ihan aiheesta tuli varoitus siinä kolhaiseen Pihlaan leveäksi siinä nurmikon poikkeen, en olisi Haapaselle tuosta varoitus. Tuomarista on kyllä ajan tasalla ollut, kuten aikaisemmissakin kilpailuissa, ja pystyy nuo tilanteet hyvin näkemään niitä seuraamaan. Ja mahdollisesti, että toivottavasti nähdään mahdollisimman vähän kuitenkin niitä varoituksia. Samaan aikaan kun Raimo Virta on myöskin käynyt varikolla sieltä 26, hän palaa radalle ja näytti ihan onnistuneelta stopilta. Raimo Virta taitaakin olla tässä itse asiassa ainakin, jos se nyt ihan ensi kertaa, ainakin ensikertalaisia. Ja Raimolle kyllä on ihan toistaiseksi onnistunut kilpailu siinä mielessä, että hänellä auto ehjänä, mitä paljon kokeneemmat kehäketut, kuten esimerkiksi Joni Haagnerille ja sitten myöskin Teemu Toikka ei pysty tässä vaiheessa sanomaan. Ja tosiaankin, kuten tuossa vähän kisa-ennakossa puhuttiinkin, niin sillä yksistään, että pystyy autossa ehjänä pitämään, niin on tänään kyllä hyvin korkeata. Että se sitten, että niin kuin kaveri pitää autossa ehjänä ja pitää kaveri autossa tiellä ja pois noista seinistä, niin siinä voidaan olla hätytellä jopa top 20. Eli sen verran, kun tullaan kuitenkin näkemään noita seinäosumia tahtoen tai tahtomattaan, joko yliyrittämisen seurauksena tai sitten toisen kuljettajan ajovirheen seurauksena tai oma ajovirheen seurauksena. Joka tapauksessa seinäosumat on sellaisia, mitä tullaan allekirjoittaisiin täällä välttää. Se on itsestään selvää tietenkin, mutta se on kuitenkin pakko mainita, kun Batrussista on kyse. Samaan aikaan Klaus Kivekäs edelleenkin johtaa, että kilpailu hänellä on edelleenkin Jari Lohtari siinä toisena ja myöskin Riku on, no ei ole siinä oikeastaan yhtään lähemmäs päässyt, vaan Riku edelleenkin pyrkii siinä vähän matkan päästä heitä seuraamaan.
vauhtia kiristää sen verran, että päästö on lohtari kivekäs kaksikon kantaa. Siinä on Tommi Hahka edelleenkin loistavasti 4.2 ja hän on pystynyt ajamaan kyllä hyvää kilpailua, kun taas takainen siinä viidellä siellä on ja takaisella on nyt tyhjää ilmaa niin paljon edessä, että jos siinä kärjessä vähänkin vääntää, niin takaisella on mahdollisuutta kyllä kuitenkin tuo paikka kiinni, mutta tosi mielenkiintoista on ollut kyllä tällä kaudella seurata tuota kärjen dynamiikkaa ja sitä, miten nämä kaverit, samat kaverit kilpailussa toiseen, niin pystyy tasaisesti vääntämään toisiinsa vastaan ja nyt on kuitenkin tasaisen kilpailu ehkä toistaiseksi. Jaha, Ari Hedolta nähtiin seinäajo ja toi on kyllä tosi ikävää Ari Hedon kannalta sitten, että hän tosiaankin niin tuossa tuohon seinään päätyy samaan aikaan, kun sen Juha-Pekka Lammi nyt haastaa Marko Kiikkaa sieltä 15, lähtee ulkopuolelle tonne, no todella tiukkaa sinne kinkin läpi, mutta Jace Sikainen pystyy, kun pystyykin Lammi jarruttaa hieman myöhemmin ja tuon sijoituksen myöskin itselleen kuittaamaan, mutta Kiikka nousee sieltä takaisin. Kiikka on siinä nyt ulkopuolella tuohon viimeiseen mutkaan tullessa, kun toisen Taipeen oli vielä tässä puolella ja Kiikka pystyy jarruttaa tuonne rinnalle, ei halua jarruttaa rinnalle, vaan Lammi jarruttaa myöhemmin tuohon vikaan mutkaan, kun todella vaarallinen temppu tehdä, mutta siitä selviää kuin selviää aivan nurmikon reunaa hipoa ja näin ollen pystyy tosiaan itselleen ottamaan. Kiikka on kuitenkin paremmalla vauhdin liikkeellä tuohon ykkösmutkaan tullessa ja ei kuitenkaan päätä haastaa Lammiin, vaan siinä niin antaa Lammin pitää tuon sijoituksen, näin ollen sijoitukset vaihtuu, eli siellä 13 nousee, siinä on Juha-Pekka Lammi ja siellä on 14 Marko Kiikka, ohitus nähtiin siinä ja Lammi on kyllä tehnyt ihan hyvää työtä tuossa pakassa lähettyään kuitenkin sieltä 31 liikkeelle, eli Juha-Pekka Lammi lähti sieltä 31 tähän kilpailun liikkeelle, on noussut tällä hetkellä siellä 13, toki siinä on muutamia kavereita hänen edessään valikoilla käynyt, mutta myöskin on tasaisesti hyvää kilpailua ajanut ja Juha-Pekka Lammi on kyllä toistaiseksi semmos hyvä nousu ja lähtee siinä ajanut Juho Saravoon seuraavaksi. Tosi virkeä suoritus Juha-Pekka Lammilta Susukan pienen pettymyksen jälkeen. Juha-Pekka Lammi tosiaankin, hän myöskin lähettää tätä kilpailua suorana omasta näkökulmastaan, eli sitä voitte seurata osoitteesta twitch.tv/dplays, eli Clip TV:n Juha-Pekka Lammi lähettää myöskin omaa näkemystään, ja sinne päästään näkemään miehen rattityöskentely ihan livenä. Voitte vaikka seurata sitten samaan aikaan tämän lähetyksen kanssa sitä, mitä tämä kilpailu näyttää Juha-Pekka Lammilta. Kun taas edelleenkin kädessä siinä tilanne on muuttumattomana, eli Jere Lohtari siinä pyrkii haastamaan Klaus Kivekästä perässä aivan seuraamaan. Nyt on muuten Lohtari sen verran lähettää hakekoipa ohi tohon noin. Ei näytä siltä, että viimeisen mutkaan ainakaan vielä hakisi ohi, ja näin ollen kyllä pystyy tuo Klaus Kivekäs kärkipaikkansa pitämään, mutta näyttää kyllä Kivekkäänkin meno itse asiassa hieman luistelevalta. Ville, mitä siinä olet itse kattonut, että jos olet vähänkään seurannut, niin Klaus Kivekkään meno näyttää kyllä paljon luistelevammalta kuin mitä se on kauden aikaisemmin jo. Voisiko nyt olla sittenkin, että Klaus Kivekkäälle ollaan joku saatu vähän paineita hattuja, näin ollen miehen ylivoimaa horjuttamaan? No, kyllä niin kuin aika kova sälli saa olla, jos ei vaikuta yhtään se, että Lohtari roikkuu alle puolen sekunnin päässä tuossa perässä kierrostolkulla. Ja kuitenkin, jos sitten ajetaan taas hyvin pienillä siivillä niin kuin ennakkoon spekulointiin, niin kyllähän se rupeaa väkisinkin luistelemaan siinä vaiheessa aika rankastikin, kun renkaat kuluu. Juu, ihan totta siinä Villeltä viiltävä analyysi tuohon väliin, eli kyllä ne lenkaat kuluu siinä, kun lähellä ajetaan, ja Jere Lohtari on kuitenkin sepänä kokenut kaveri monikäytäntä Raili DP-mestari muun muassa, eli noin Daytona-prototyypeillä on ihan virallisia racingin mestaruuksia voittanut, ja on sen verran kokenut kähäkettua, että kyllä siinä tietää, miten tässä tilanteessa tulee toimia. Vaikka Klaus Kivekkä ja raaka vauhti saattaisi ollakin tällä hetkellä hieman kovempaa, niin Lohtari kyllä pystyy tuota painetta jatkuvasti antamaan, ja näin ollen Kivekästä horjuttamaan. Siinä nähtiin kakkosmutkaan tullessa, kun Mountain Straightia pitkin tultiin kohti kakkosmutkaa, niin siinä Jari Lohtari on siinä hieman kurkki ja Kivekäs otti siinä varmuuden vuoksi puolustavaa linjaa, ja näin ollen Lohtari on siis päässyt Kivekkään ihon alle ja pystyy tuota tilannetta kontrolloimaan sitä kilpaa, jossa on vanha viisaus, kuten Hannu on varmaan monta kertaa huomannut, Hannu tavallaan on itsekin varmaan huomannut, että siinä kohtaa kuljettaja rupeaa ajamaan liikaa peileistä, niin hän on kyllä jo hävinnyt sen kilpaan. Joo, se kaikki peileistä kattominen, niin se on aikaa pois kaikesta muusta ja vie aina sitä keskittymistä sitten oman osansa. Ja kiinnittäisin erityisesti huomiota tässä nyt näiden kahden välisissä kilpailuissa siihen, että kuinka paljon Lohtari saavuttaa aina tuossa pitkällä takasuoralla. Se on ihan älytön määrä. Saattaa jäädä tuolla syherellä vaikka kuinka paljon, ja sitten nyt on taas ihan perässä kiinni, kun tämä kaksikko saapuu tänne lähemmäs maaliviivaa. Eli Lohtarilla on kyllä todella huikea suorakulku. Kyllä. Ja Lohtarilla menee hyvä vauhti suoralla, voisiko se olla, että Kivekkäällä on isompi siipi, en tiedä, mutta en ole kyllä harjoituksessakaan nähnyt ihan noin paljon noista imuavoista sentään etuun saisi. Eli se voi olla näin, että siinä on Klaus Kivekkäällä ehkä klikin enemmän siipiä, aggressiivisempi kulma samaan aikaan kuin Hannu Wallin siinä tulee heidän eteen varikolta. Ja Hannu Wallin myöskin siinä välättelee jarruvalla ja näyttää, että hei kärkeä, että kulkaa vaan sieltä ohi.
ja näin myöskin kärkeä, että tekee, eli Hannu Vallinille pieni herrasmiespalkinto tuosta noin, olisi ihan paikallaan. Hyvin hoitaa siinä tuon kärkipakan ohitse päästämisen ja ei ole näin ollen eteen jää. Samaan aikaan, kun siellä on taempana tapahtunut muutoksia, eli Tommi Hahka on onnistunut nousemaan siellä 3. Hän on Riku Alatalosta ilmeisesti viime kierroksella mennyt ohi ainakin kierrosajoista päätellen. Näin ollen siis Tommi Hahka katsoo nyt tilanteensa tulleen ja näin ollen Riku Alatalon syrjäyttää tuosta 3. sieltä. Ja Riku Alatalo, joka lähti tähän kilpailun paikalta siinä samaan kuin kaksi kuittoa Vallin, niin myöskin siinä Vallin ehti hyvin tilanne. Riku Alatalo, joka lähti tähän kilpailun pallopaikalta, on nyt 4. syrjäytetty ja Riku Alatalo tulee kyllä alaspäin nyt ihan kiven lailla, mutta kuitenkin muutamia sijoja kerrallaan. Ja voisiko olla, että Riku onnistuu tuossa alun aggressiivisessa yrittämisessä niin polttamaan hieman renkaitaan, en tiedä, mutta joka tapauksessa näin on, että Rikulla ei tämä kilpailu mennyt ehkä ihan niin hyvin kuin on kuitenkaan toivonut. Ja tässä tilanteessa kiinnittäisin huomiota myös tuohon Hahkan ajoon, siinä miettii sitä eroa kärkeen, nimittäin hän on aivan näköetäisyydellä tuossa, vaikka pikkusen unohdettu tässä alkukisan aikana, niin saattaa olla haastamassa lopussa voitosta, nimittäin tuo on ihan silmin mitattavissa nyt tuo välimatka. Joo, kyllä näin on, ja myöskin kun noita viime kierrosaikoja katsoin, ne saadaan varmaan myöskin sieltä jossain vaiheessa ruutuunkin, toivon ainakin näin, niin Tommi Hahka on viime kierroksen 2.03, 2 minuuttia 3 sekuntia 7.87, se on 4000 huikean 4000 hitaammin, siis sekunnin 1000 hitaammin kuin Jari Lohtarajo ja myöskin samalle 10-luvulle kuin Klaus Kivekassa, eli ihan kärjen vauhtia ajaa siinä Tommi Hahka, ja nyt jos en ihan väärin katso, niin taisi jopa tuossa takasuoralla ottaa pikkasen kiinni samaan aikaan kuin jaha, Santeri Kallunkilla on myöskin kisa ohi. Elikkä hän jäi tuohon varikolle ja joutui kilpailun kesken jättämään. Ja toi lista kyllä, mitä varikolla noita autoja nyt tuossa jonossa on, niin on murheellisen pitkä. Elikkä siellä on Christian Lindroth ja myöskin Raimo Virta sekä Martti Virta on joutunut kilpailun kesken jättämään. Ja samaan aikaan Kalatolla tulee kyllä sen varikolle ihan varmasti oikea ratkaisu. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että ottaa Kalatolla mahdollisesti renkaan. Niin ja sitten tässä päästään siihen mielenkiintoiseen hommaan, kun nämä varikosta pitää pyörimään, että toi joku puolen sekunnin ero, niin se hyvin äkkiä vaihtuu just päinvastoin tuossa varikolla. Ajaa ruudun vähän pitkäksi tai jotain muuta vastaavaa, niin toi Kivekkä ja Lohtarin taisto voi ratketa vaikka varikolla. Kyllä ja siinä saatiin myöskin lähetyksen kommenteissa ihan Rufe Chalelta ihan hyvä huomio. Eli Lohtari saa tuossa hyvin säästettyä löpöäminen pitellä ohi ja tää on ihan totta. Tää on ihan totta, eli siinä pystyy Lohtari mahdollisesti säästelemään hieman bensaa siinä takana ja näin ollen tekemään lyhyemmän varikkostopia ja näin ollen mahdollisesti sitten Andro kattaamaan myöskin tai ihan muuten vaan varikolla ohittamaan sitten Klaus Kivekkään, mutta se vaatii sitten ihan täydellistä stoppia, pientä riskiä ottaa varikkostopin aikana myöskin sitten Jari Lohtarilta, mutta toi voi olla semmoinen strategia, mitä Jari Lohtari varmasti yrittää ja se on semmoinen helpompaa kuin radalla ohittaminen. Kuten ja tosiaan toi Alatalohan ei ottanut renkaita tuossa varikolla, vaan lisää löpöä. Juu, tuohon oli itsekin tulossa juuri, eli siinä Alatalo päätti, että renkaiden ottaminen veisi liikaa aikaa, ja tosiaan Kallunkin joutui keskeyttämään valitettavasti paha breikki hänelle, hänellä oli kauden paras tulossa, hän oli 6. ja siellä joutui kilpailun keskeyttämään. Elikkä Kallun kyllä todella epäonninen, ja samaan kun Lohtari hieman luistelee siinä Forest Elbowsta tuosta neulan silmä, Alamäki neulan silmä on tullessa, ja näin ollen sitten Lohtari jää siinä hieman kivekkäille, ei aivan niin hyvin pysty tuon mutkaa ottamaan, kun olisi siinä ehkä halunnut. Mutta tosiaankin hyvin mielenkiintoista seuraa, miten jätkät säästää renkaita ja miten ne pystyy tätä kierrosaikaa ylläpitämään. Kun tosiaan karistakilpailussa nähtiin, että Klaus Kivekkään tasoisuus on kyllä ihan murskaavaa. Sen jälkeen kun tuohon kärkeen nousi, niin Klaus Kivekkään huonoin kierros tähän mennessä on ollut 2.03.898 kärkeen nousun jälkeen ja vetänyt ihan 10-20 sisään jokaisen kierroksen. Ja nyt Kivekäs ja Lohtari molemmat varikolle. Kyllä, ja nyt on mielenkiintoista seuraa sitten, että mitä tekee, miten tuo varikossa tulo onnistuu. Tuosta tuomarista varoittiin ennen kilpailua, että ei saa leikata ja sitä varoituksia tulee. Lohtari ottaa tosi aggressiivisesti sisääntulon. Ja jos tuosta ei rangaistusta tule, niin kuin näytti siltä, ettei tulisi, vaan Lohtari vauhti olisi ollut ihan hyvä, niin Lohtari kyllä voitti tuossa tosi paljon aikaa nyt tuossa varikon sisääntulossa. Ihan perässä kiinni tulee tuohon varikkoruutuihinsa ja Lohtari tosiaan siihen ruutuun heti Kivekkään taakse tulee. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että kumpi sieltä varikolta ulos tulee ensin. No ensin sieltä tulee ulos totta kai siinä heidän edessä itse tulee ulos Martti Virta, mutta sen jälkeen katsotaan, että kumpi sieltä ensin ruudustaan irtoaa. Kumpikaan ei renkaita, että Kivekäs irtoaa ruudusta ensin. Hänen jälkeensä Lohtari. Lohtari ei pysty tuota nopeampaan varikkostoppia edessä, mutta on mielenkiintoista seuraa, että miten Klaus Kivekäs teki tuon varikkostrategiansa. Eli onko nyt Klaus Kivekällä tarpeeksi bensaa ajattaa kilpailun loppuun asti 13 minuuttia aikaa jäljellä vai voiko olla niin, että Kivekäs ei ahne tuossa stopissa? Mene vai tiedä. Voi olla kuitenkin, että Lohtari päätyy varmaan päälle tuon varikostoppinsa ottamaan sittenkin, mutta Kivekäs onnistuukin varikolta kärkipaikan pitämään. Nyt tosta mielenkiintoista nähdä, että pystykö hän pitää sen loppuun asti vai pystykö Lohtari vielä kilpailun loppuun mennessä haastamaan. Tämä on se paikka, mitä Kivekäs varmasti halusi jo ennen kilpailua, eli päästä
saada hieman hajurakoa tuohon taakse sitä vaan ajamaan karkuun. Mutta jos on jäädä lohtarista lahtelaisista kiinni, niin ei varmasti päästä karkuun kyllä pauskiväkästä. Eli siinä tosiaankin Jari Lohtari joutui, kuin joutuukin tuohon toiseen sijaan tyytymään. Ja tosiaankin 12 minuuttia tässä on vielä kilpailuun jäljellä. Ja nyt sitten nähdään se, että mitä tekee Jari Lohtari. Tyytyykö kakkossia vai haluuko tuon kärkipaikan? Totta kai haluaa voittaa, mutta miten paljon hän on valmis luopumaan tuon voiton eteen. Eli Lohtari pitää ajaa nyt ihan maksimaalisella riskillä. Ja voitaisiin hypätä itse asiassa lähetyksen tuohon Lohtarin kyytiin loppukierroksen ajaksi ainakin. Sama aika kuin Juha-Pekka Lammilta on kilpailu ohi. Ai. Eipä hypätäkään siinä kyytiin, vaan katsotaan, mitä siellä Juha-Pekka Lammille oikein tässä kilpailussa tapahtui. Näyttäisi ainakin siltä, että mies siinä varikolla on jonkin aikaa istunut. Eli voisiko sitten olla, että Juha-Pekka Lammi on tuossa seinään osunut. Kierroksella 14 näyttäisi olevan, että Juha-Pekka Lammille tuli jotain ylimääräistä actionia. Hän oli, mies oli kuitenkin loistavasti noussut sieltä 30 ulkopuolelta siellä 12. Sen jälkeen miehen kohtaloksi koituu tuo dipperi, eli siinä alhaalla, siinä dipperin alamäkiin, kun tullaan noita alamäkiin tiukkoja mutkiin 15, 16, 17, 18 niin eteenpäin, niin päätyy tuohon Cooper's Mile seinään ja siihen nokkailla jumi ja kilpailu ohi mieheltä. Tosi paha breikki kyllä Juha-Pekka Lammille, siinä just kun päästiin kehomasta, niin Lammilta kilpailu ohi. Tosi ikävä nähdä tällaisia, kyllä siellä Lammi oli kyllä todellinen väriläiskö tässä kilpailussa ja todella vahvaa suoritusta tekemässä mielessä. Juu, Lammi oli tosiaan yksi näistä, jotka tuolta peräpäästä starttasi ja teki hyvää nousua siinä sitten muiden keskeytysten ohella ja teki toki huikeita ohituksia ja muutenkin hyvää suoritusta, mutta nyt kun näitä keskeytyksiä on ruvennut kertymään, niin täällä voidaan katsoa tuota top 10 ulkopuolella olevaa porukkaa, niin siinä on siellä 11 muun muassa mies, joka on startannut 19 ruudusta, eli Marko Kiikka, sitten Timo Eskelinen, Eskola, joka on startannut 23. ruudusta, hänen perässään 6. ruudusta on Elomaa. Ja sitten on seuraavat miehet sijoilta 25, 32 ja 28. Ja toki Luomajoki siellä 17 ja hän on startannut sieltä 36. Eli nämä peräpäämiehet, jotka on ottanut äärimmäisen rauhallisesti tuon alun ja pitänyt autot ehjänä, niin tekee tällä hetkellä aika hyvää tiliä. Joo, ihan ehdottomasti näin on. Ja samaan aikaan kun varikostopit ollaan saatu pikkuhiljaa ollaan saatu siihen pisteeseen, että jätkät on järjestää varikolla käynyt ja kärjestä myöskin käynyt varikolla, niin kävi tässä sittenkin kuitenkin niin, että alatalot on hyvä varikkostopin yhteydessä. Ei mennyt niin kuin Susukassa, vaan meni nyt todella hyvin tuo alatalon varikkostoppi. Näin ollen hän pystyy Tommi Hahkan eteen myöskin nousemaan. Eli alatalo ottaa takaisin kolmosen, minkä hetkeksi menetti Tommi Hahka. Siinä tiputettiin neljänneksi ja alatalon varikkostoppi näytti itse asiassa niin hyvältä, että hän on siinä ehkä päässyt jopa hieman lähemmäs eri Lohtaria ja Klaus Kivekäs kaksikkoa. Eli siinä on jätkillä nyt kuitenkin pikkasen väliä siinä toisiinsa, mutta ihan näyttäisi olevan 1.5 sekunnin päässä 5 sekunnin siellä koko oikeastaan tuo kärkinelikko. Ja näin ollen näyttäisi siltä, että saadaan ihan mielenkiintoinen loppukisa, koska siellä nyt varmasti ei Tommi Hahkakaan, vaikka on ihan pikkasen varmistellenkin ehkä näissä kilpailuissa ajanut, niin varmaan haluaa kuitenkin jossain kohtaa se kilpailu voittaa tai ainakin podiumille päästä lopunen sekan hyvän ajon jälkeen. Ja näin ollen Hahka, joka on pisteessä kuitenkin toisen, hänen pitää alkaa pikkuhiljaa tekee niitä tärkeitä liikkeitä. Toki viimeistä kisasta tuplapisteet on jaossa, mutta kuitenkin niin Tommi Hahka pitää alkaa pikkuhiljaa tekemään niitä liikkeitä Klaus Kivekästä ja muita vastaan, jos mielit on kakkossijansa pisteessä pitää. Sellaiset palkinnot on kuitenkin luvassa näissä sarjoissa, ettei varmasti mies ainakaan suosiolla tuohon toiseksi. Sillä kilpaajia kuitenkin on kyseessä joka sielu ja ruumiin osalta, ja vaikka toiset on aggressiivisempi ajaessa kuin ehkä toiset, niin se on ihan selvä asia, että jos pitää valita voitoja nelossijan välillä, niin ihan jokainen haluaisi voittaa, mutta se, mitä uhrauksia he on sen eteen valmis tekemään, mitä paljon riskiä sen eteen on valmis ottaa, on juuri se iso ero. Jotkut ottaa enemmän riskejä kuin toiset, mutta joka tapauksessa nyt on niitä riskejä otettavaa. Samaan aikaan, jos mun vanhat 23-vuotiaat silmät ei ihan täysin petä, niin Jari Lohtari on ottanut hieman kiinni Klaus Kivekästä. Kyllä, 20. Lähestulkoon edellisellä kierroksella ja nyt silmin nähden melkeinpä jopa enemmän tällä kierroksen alussa. Tämä keskisektori on ollut äärimmäisen vahva aina Kivekkäälle, mutta eka ja viimeinen on ollut Lohtarin heiniä ihan selkeästi. Hänellä on suora kulkua semmoiset 10 kilometriä tunnissa enemmän noilla pitkillä suorilla ja se kyllä tuntuu. Joo, tuntuu ihan ehdottomasti. Lohtari siinä on päässyt todella lähelle ja Lohtari on kyllä tosi, tosi kovassa vauhdissa, pakko sanoa. Samaan aikaan kuin Aleksi Elomaa, josta aikaisemmin hieman puhuttiin, että siinä 20 ulkopuolellekin on tällä hetkellä tekemässä hyvää kilpailua. Hän on siellä 8. Aleksi Elomaa on noussut ihan loistavasti tällä hetkellä lähettyään sieltä 6, niin siellä 8 kuitenkin, mutta kun muistaa mitä kaikkea siinä oli kuitenkin
lähtörangaistus siinä, otti varaslähön ja näin oli Elomaa siinä taakse tippua, että aikaisen varikkostopin. Ja näyttää siltä, että Aleksi Elomaan strategia kyllä maksoi itsensä takaisin korkeilla, sillä Aleksi on kuitenkin tämän kärkikymmenikköön takaisin noussa ja tekee hyvää ajoa. On siinä tällä hetkellä siinä Teun Valkjärvenen sama aika kuin Kajanen osuu seinään. Voi ei. Jonne Kajanen osuu siinä seinään, siinä taisi olla nyt vitosmutkan ulos tulossa. Pystyy kilpailuun jatkaa, mutta auto on kyllä sen verran huonossa kunnossa, että nyt Kajanen vedässä auto vaan tiesivuihin suosiolla. Näyttää sen verran vaikealta toi meneminen ja olin just tulossa siihen, että Jonne Kajanen on tekemässä hyvää ajoa. Hän lähti sieltä 20, keikkui siinä kärki 10, tuntumassa oli siellä 10, kunnes tuohon seinään osui ja näin ollen joutuukin, taitaa näyttää siltä, että no yrittää taistella itseänsä varikolle takaisin, mutta näyttää siltä, että Kajanen kilpailu on ohi, mutta tosi vahvaa suoritusta teki tähän asti kuitenkin Jone Kajanen, ja siinä on nimi, joka kannattaa pistää ehdottomasti tulevaisuuteen muistiin. Jone Kajanen, pistäkää nimi korvan taakse, tästä kaverista tullaan vielä kuulemaan. Ja todella ikävä, ollaan kyllä nähty todellista heartbreakia, jos ollaan nähty hyviä ajosuorituksia, ollaan nähty kyllä todella murskaavia pettymyksiä sitten kuljettajien osalta myöskin, ja samaan aikaan, kun tässä on kilpailua enää. Kilpailu on enää siis tosiaan 7 minuuttia jäljellä, niin Klaus Kivekäs johtaa edelleen, Jari Lohtari seuraa häntä sekunnin päässä. Riku Alatalo 3 sekuntia kärjestä ja 2 sekuntia Lohtari perässä. Tommi Hahka näyttää siltä, että ei pysty ihan tuohon kärjen vauhtiin vastaavaan ja sekunnin viime kierroksella. Taitaa olla niin, että Tommi Hahka tässä nelossiaan tyytyy. Viidennellä siellä on loistavasti ihan hiljasta ajoa ajanut Joni Takanen, joka on onnistunut ton lähtösijoituksessa pitämään. Kuudennella siellä Miika Haapanen, joka on noussut sieltä 10 siellä 16 muiden epäonnen ja hyvän ajamisen seurauksena. Sen jälkeen Pihlaja, Elomaa, Teemu Valkejärvi ja Marko Penttinen täydentää tuon kärkikymmenikön. Eli sinne kokemus on kyllä tässä kilpailussa ollut ehdottomasti valttia, sillä yksikään tuosta kärkikymmenistä ei ole oikeastaan semmoinen kokemuksen kaveri. Että Joni Takanenkin, vaikka on uusi kaveri vasta vuoden alusta ollut kuvioissa mukana, niin on kuitenkin sen verran jo saanut kilpailukokemusta alle, että häneltä osataankin jo tämmöisiä suorituksia. Ja juuri kun Joni Takasen pääsi sanomasta, niin hänellä on Hannu Vallin siinä, joka aikaisemmin päästy jätkiin hyvin ohi, on siinä hieman tukkeen edessä, mutta Takasella ei kuitenkaan niin järkyttävä kierre, että malttaa hyvin odottaa siinä ja varmasti siinä takasuoralla pääsee ohi ja näin juuri tekeekin. Ja kärjemmässä tosiaankin niin näyttää siltä, että Lohtari pitää edelleenkin tuon sekunnin kaula tuohon Klaus Kivekkäähän. Ja näin ollen Klaus Kivekäs johtaa, että kilpailu edelleen 5 minuuttia jäljellä, nyt alkaa Lohtari tuolla pikkuhiljaa kiire. Mutta Lohtari ajamista kyllä näkee tuosta linjojen käytöstä ja kantarin käytöstä ja kaikista sen, että Lohtarilla myöskin on tällä hetkellä kiire ja Lahtelainen siinä yhtään jätä, vaan täys 100% on pelissä ja itse kyllä näen vielä ihan täysin mahdollista, että Jari Lohtari pystyy Klaus Kivekkään tästä kilpailun voitosta haastamaan ja ne olen lähtäisi kyllä ihan huikea lopputaistelu. Nyt älkää menkö jääkaapille, älkää menkö hakemaan lisää ruokaa, älkää ainakaan menkö viemään koiraa ulos tai vaimon seuraksi ne olohuoneeseen, vaan pistäkää silmä kovaksi, pistäkää kilpailu seurantaan. Nyt on ihan huikea jännitysnäytelmä tulos viimeiset 5 minuuttia. Finnish Racing Championship 4. kilpailu. Jari Lohtari vastaan Klaus Kivekäs, todellinen titanian taisto täällä näin menossa. Ja ottaa pikkuinen Lohtari lähemmäs. Itse asiassa siinä ohjaajalle pieni pyyntö, voitaisiin hypätä siinä Lohtarin kyytiin, jos ei siellä jo olla. Sillä nyt on Jari Lohtari tekemässä kyllä elämänsä ajoa ja ajaa kyllä itsensä täysin. Jos ei siellä kartalla jo ole, niin vielä enemmän sinne. Ottaa koko ajan kiinni Klaus Kivekäs tässä ylämäkilenkillä. Klaus Kivekäs ei pysty vastaamaan tuohon Lohtarin vauhtiin, vaan Klaus Kivekäs siinä silmin nähden jää pikkasen koko ajan Lohtarilla. Totta kai imuapu joka mutkassa on, mutta silti näissä mutkissa se imuapu ei mutkissa hyödytä mitään, vaan päinvastoin se haittaa ajamista. Että nyt on hyvä seurata sitä, että mitä tekee Jari Lohtari ja Nyt ei oteta veikkauksia, nyt ei haluta manaa yhtään mitään, nyt ei haluta pilata näiden jätkien kisaa, nyt nautitaan, nyt seurataan. Mutta on ollut tosi mielenkiintoista nähdä se, että kerrankin löydettiin Klaus Kivekkäälle suvereeni haastaja, ei pelkästään, ja ennen kaikkea siinä tilanteessa, että Klaus Kivekäs on nyt edellä, Jari Lohtari on perässä, nyt ei ole se tilanne, että Tommi Hahka pitää Klaus Kivekästä takana radalla, missä ei yksinkertaisesti pääse ohi mitään pois tuosta Hahkan Lagunasekan suoritukselta ottamasta. Nyt on kyllä Jari Lohtari tekemässä tosi kovaa ajoa, ja vaikka Lohtari on aina kova, vaikka Lohtari on aina nyt siellä kärkikolmikon vauhdissa pyörinytkin Lagunasekan jälkeen, niin silti pakko sanoa, että en olisi ihan ennen kisaa kuitenkaan osannut odottaa, että Lohtari näin korkealla ja näin kovassa vauhdissa tässä kilpailussa nähtäisi. Edelleenkin paukuttaa mies alle 2.04, kun muutama kierros enää jäljellä. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että ajetaanko 2 kierrosta vai ajetaanko vielä 3 kierrosta. Uskon itse, että 2 kierrosta enää ajetaan ja näin ollen Lohtarille tulee pikkuhiljaa kiire, mutta koko ajan hivuttautuu pikkuhiljaa vetää sitä siimaa lähemmäs siihen. Klaus Kivekkää, se on aivan tuntumassa kiinni, kun nyt tullaan kilpailuun 3 minuuttia kellon mukaan jäljellä. 41 minuuttia, 45 sekuntia ajettu. 60, hyvät naiset ja herrat, eroa enää viivalla. Jari Lohtari voi haistaa sen. Jari Lohtari haistaa jo siinä Klaus Kivekkään pakokaasut. Pystyy maistamaan jo
miedon voittos kumpaan maun suussa ja näin on Lahtelainen pystyy kyllä tässä ajaa edelleenkin tosi kovaa vauhtia jätkät. Huhhuh. Tulee kyllä mielenkiintoista muutama kierros, kun tässä ylelenkillä tullaan ehkä jo toiseksi viimeistä kertaa. Ja tässä pistäisin tota vähän huomiota siihenkin asiaan, että tuossa kärjessä ajava kivekäs rikkoo jo imua noilla suorilla, eli katsoo missä lohtari tulee imussa, että mitä linjaa menee ja vaihtaa siitä sitten puolta suoralla. Se on ihan validi taktiikka ja se kertoo jo jotain niistä paineista, mitä kivekkäällä tällä hetkellä on. Kyllä näin on ja tuo on ihan oikeasti, että tuota linjaansa saa vaihtaa niin kauan, kun sillä ei toisen kuljettaja linjaa niin sanotusti estä. Eli linjaa saa edellä ajava kuljettaja valita niin kauan, kun toinen kuljettaja ei sitä liian myöhään tee. Kivekäs tätä sääntökohtaa käyttää kyllä hyväksi ja pyrkii tuota imuapua tosiaan noissa suorilla rikkomaan, kuten Hannu tuossa mainitsikin. Ja lohtari näyttää siltä, että olisi ihan muutaman kymmenyksen ehkä jopa tuossa ylälenkillä on perästä jäänyt, mutta nyt kun tähän suoralle tullaan, niin lohtari kyllä onnistui sinne hieman kiinni ottamaan. Nyt varmasti Klaus Kivekkäänkin menossa, kuten onkin jo nähtävissä se, että Klaus Kivekäs tuossa koko ajan mutkittelee nyt tuossa edessä ja epätoivoisesti yrittää lohtarilta karkuun. Varmaan itsekin taisi se ekstra vaihde pitäisi nyt löytää. Nyt on Klaus Kivekkään pakko löytää se vaihde, että jostain vielä pitää löytää sen verran, että lohtari ei tuossa viimeisellä kerroksella ohi enää tule. Kun nyt yksi kierros matkaa maaliin, näyttää siltä ainakin kellon mukaan meno on sellaista, että nyt ollaan tulossa tuohon viimeiselle kierrokselle, eli yksi kierros vielä tätä kilpailua ajetaan. Jari Lohtari on aivan tuossa perässä kiinni, mutta ei aivan ehkä siinä 60 päässä, ja nyt on kyllä vaikea nähdä, jos ei Klaus Kivekäs virhettä tee, tai Lohtari aja aivan maagista kierrosta, niin ei Lohtari tuossa ehkä ihan ohitse enää pääse, mutta Lohtari kuitenkin varmasti kaikkea se yrittää, siinä on muutama kierroksella ohitettavakin heidän edessään. Ari Härö siinä väistää hyvin, Jari Luomajoki saman tien, Sebastian Lindqvist myöskin siinä heidän edessään, ja tää tuo kyllä ihan oman mausinsa soppaa, sillä ollaan varsinainen soppaa teossa, siinä myöskin Jari Luomajoki väistää loistavasti siinä nämä kaksi kaveria. Ei halua varmasti olla se kaveri, joka pilaa kärkikamppailun omalla edessä olemisellaan. Sen sijaan Sebastian Lindqvist on siinä hieman heidän edessään, nyt kun tuo ylälenkillä tullaan, mutta varmasti Linkkukin siinä kokeneena kuljettajana väistää siinä edestä pois. Eroa viivalla viimeksi 1,1 sekuntia, puoli sekuntia ajoi Klaus Kivekäs viime kierroksella kovempaa. Riittääkö se kuitenkaan siihen, kun Lohtari ihan varmasti yrittää kaikkea, Linkku väistää sen edestä pois, noin, nikkää Linkvist väistää edestä pois ja päästään siinä myöskin Lohtarin ohitseen. Lohtari on siinä aivan perässä kiinni, en sitten tiedä pystyykö siinä aivan ottamaan, Klaus Kivekäs nyt tulee viimeisiä kertaa näitä ylämään mutkia. Tiukkoja vasureita, nopeita vasureita, hieman joutuu jarrulla käymään kuljettajat näissä näin. Viimeinen nopea vasuri ennen kuin Skylineen tullaan ylemmäkin vaihtuu alamäeksi. Näin ollen Lohtari siinä aivan täysillä puristaa, mutta niin puristaa kyllä Kivekäskin. Toi on semmoinen kantari, että tosta ei yli hirveä vapaaehtoista ajeta, mutta Kivekäs ottaa nyt viimeiset hetket samaan aikaan, kun viimeistä kierrosta tosiaan tullaan alamäki mutkat aivan tiukasti seinän vierestä liukkaa Lohtari, mutta näyttää siltä, että Klaus Kivekäs tämän kilpailun voittaa, ellei nyt mitään suurempia ihmeitä tapahdu, ellei nyt autoaan seinää heitä tuossa viimeisessä mutkassa ja tai viimeisiin alamäki mutkaan tullessa. Näin ollen näyttää siltä, että Lohtari ei tarpeeksi lähellä ole. Vaan Klaus Kivekäs pystyy kun pystyykin tuon sijoituksen pitämään, jos hänellä riittää bensamaaliin. Toivottavasti nyt kuitenkin ei sitä ratkaisua kuitenkaan nähdä, sitä ei varmaan kukaan halua, mutta hattu pois, hattu ehdottomasti pois päästä. Kaikki kunnia Jari Lohtarille, hän on se kaveri, joka tästä kilpailusta teki kyllä todella jännittävä. Jari Lohtari on upean ajon, mutta näyttää siltä nyt kun Chaseen tullaan vielä viimeistä kertaa, sen jälkeen lähdetään ampumaan kohta viimeistä mutkaa, että Klaus Kivekäs ottaisi tässä kilpailussa kyllä neljännen voittaja, kyllä näin on. Enää ei Lohtari tuohon rinnalle pääse, vaan Klaus Kivekäs tulee viimeistä kertaa tuohon viimeistä mutkasta ulos. Tulee maaliviivan yli. Klaus Kivekäs, Kanda Simsport, voittaa neljännen kerran peräkkäin ja varmentaa johtajan SM-sarjassa. Jari Lohtari, Glacier Racing hienosti toiseksi. Hänen perässään Riku Alatalo, myös Glacier Racing, ottaa kolmas sijaan tuon viimeisen podin paikan itselleen. Heidän takanaan Tommi Hahka, joka ajoi myöskin hyvää kilpailua, niin tulee neljäntenä maaliin. Joni Takanen, Halikon Meri Nummelta viidennen siellä maaliin. Eli kolme Glacier Racingin kuskia kärkiviisikossa ja mikä kilpailu. Saadaan vielä, odotellaan siinä muita kuljettajia Miika Haapasta, Nitor Veloxin Miika Haapasta siinä vielä hetken aikaa maaliin. Heidän takana sitä Antti Pihlaa, Aleksi Elomaa. Mitään suurempaa viimeisellä kierroksella ei näytä ainakaan siltä, että olisi suurempia kamppailuja menossa, vaan kyllä siinä autot tulee maaliin ihan siistisellä etkassa, mutta sydänhän tässä on ihan kurkussa. Siinä ei aivan Lohtari pystynyt haastamaan viimeisillä minuuteilla, mutta teki kyllä tästä kilpailusta todella tiukan vai mitä? Joo, siis kyllähän tämä kaiken puolin oli erittäin hyvä kilpailu, että oli värikkäitä tapahtumia, pitkin ruudukkoa ja pitkin rataa ja toi Lohtari vauhti kyllä mut vähän yllätti silleen, että kyllä oletin, että sillä top 5 on varmasti, mutta se, että haastaa Kivekkään tuossa kärjessä
että nimenomaan se kivekkään haastaja on joku muu kuin Alatalo, niin tuli vähän puskista. Joo, Hanna, mitäs sulle, onko lopputulos sellainen kuin odottu, vai olisitko itse odottanut toisenlaista loppuliuskaa, kun tässä katsotaan tätä kärkituloksikkoa läpi? No, siinä kisan alussa jo mainitsin, että Lohtari voi olla musta hevonen, mutta pikkuinen pettymys oli sitten tuo Alatalon vauhti kuitenkin. Hän oli harjoituksissa hyvä ja aikaa, joissa lähestulkoon vieläkin parempi. Eli vähän enemmän olisin odottanut häneltä, mutta kolmas sija on silti ehdottomasti todella kova. Todella kova tällä radalla. Ja romua tuli kyllä ihan sen verran, mitä Bathurstissa voi aina olettaa, niin se toi tietty yllätyksiä tuohon tulosliuskaan aika paljon. Joo, kyllä. Ja voitaisiin itse asiassa tuossa noin hyvällä aasinsillalla käydäkin tätä lopputulosliuskaa läpi. Elikkä Klaus Kivekäs ottaa neljännen voittonsa putkeen, vankistaa asemansa sarjan kärjessä ja näyttää siltä, että häntä ei tässäkään kilpailussa pystytty aivan toista voitosta haastamaan, mutta Jari Lohtari, joka tuli kilpailussa toisena maaliin, kun tässä nyt loppukierroksella seurattiinkin tiiviisti, niin Jari Lohtari pystyy hänet hyvin haastamaan. Jäi 1,4 sekuntia loppujen lopuksi siis Klaus Kivekkäälle. Riku Alatalo oli kolmas, Tommi Hahka hänen jälkeensä neljäs, Joni Takanen hienosti viides ennen Miika Haapasta, Antti Pihlaja, joka oli seitsemäs, Aleksi Elomaa kahdeksas, jolta loppui myöskin bensa tuohon viimeisen kierroksen jälkeen, mutta kuitenkin maali juuri ja juuri pääsi. Teemu Valkejärvi ajaa kauden parhaan kilpailunsa tulleen yhdeksäntänä maalin ennen Marko Penttistä, joka teki myös hyvän suorituksen ja tuli näin ollen kymmenenneksi. Lisäksi tuossa kärkikierrokselle, eli Kivekkään kanssa samalla kierroksella maalin tuli myöskin Marko Kiikka siellä 11, Timo Eskola siellä 12. Ennen kilpailua korkealle veikattu, tai mielenkiintoisesti kuljettajaksi veikattu Iku Merikalla oli 13 tässä kilpailussa lähdettyä ja sieltä 32 matkaan. Eli Iku Merikalla teki kyllä taidetta, jos Joni Hagner tässä kilpailussa teki autostaan nykytaidetta, niin Merikalla teki kyllä taidetta ja ajoi itsensä viimeistään sitten Suomen kartalle ja kaikkien Sim Racing-fanien ja kuljettajien tietoisuuteen. Teli-Matti Husso vielä täydensi myöskin upealla ajolla lähdettyään sieltä 28, niin tuon kärkikierroksella maaliin tuleiden joukon tulee maaliin siellä 14. Ennen Jari Luomajokea, Sebastian Lindqvistä ja Hannu Wallinia ja Tuomas Heiskalaa, Jukka Savolaista ja Jone Kaijesta, joka saatiin myöskin maaliin 4 kierrosta kärjelle jääneenä. Siinä kärki 20. Ja sen jälkeen tuleekin tuo keskettäinen kuljettajien lista, joka on pitkään murheellista luettavaa. Sieltä löytyy semmoisia kokeneita simukuskeja, kuten Jukka Savolainen. Sieltä löytyy Juha-Pekka Lammi ja sieltä löytyy Arto Ihamäki, Santeri Kallunki, Joni Hartner, Christian Lindroth, Simo Holm, jolle tämä tulos on kyllä ollut todella pettymys, varsinkin kun hän on kärkikymmenikköön kaikissa aikaisemmissa kilpailuissa sijoittunut, sekä myöskin Aki Helverantaa, Akseli Salmea ja Antti Salmista muiden kuljettajien ohella. Ja meillä nyt näyttäisikin siltä, että aletaan saamaan pikkuhiljaa kuljettajia tänne haastattelujen pariin, mutta overall Bathurst tarjosi kyllä tänään sitä, mitä odotettiinkin, eli tarjosi hyvää kilpailua, tiukkaa vääntöä, dramatiikkaa, rahan arvosta, koko rahan arvosta sillä kuljettaja ei keskeytti paljon, mutta ne jätkät, jotka siellä kärjessä oletettiinkin, ne siellä myöskin oli. Ehkä eli ihan pikkasen eri järjestyksessä korotettiin, mutta kuitenkin saatiin sinne kärkijätkiä sinne kärkijoukkoon. Mutta meillä alkaa nyt tosiaankin olla siltä, että näyttää siltä, että Klaus Kivekästä ei ainakaan vielä täällä haastatteluun olla saatavissa. Toivottavasti Klaus tähän pikkuhiljaa saataisi tähän haastatteluporukkaan, että hänenkin miettiänsä saataisiin kuulla. Ja kuulla myöskin se, että mitä mies on aamiaiseksi tänään, onko se edelleenkin ruisleipää ja jogurttia, vai onko se tällä kertaa ollut jotain muuta. Ihan varmasti ekstra muonaa kuitenkin tarvittiin, mutta Klaus Kivekästä odotellessa mennään nyt hieman järjestyksen ulkopuolelta. Meillä on valmiina tässä näin kilpailussa toiseksi sijoittunut Jari Lohtari, otetaan hänet tänne koppiin juurikin nyt. Onko kilpailussa toiseksi sijoittunut Glacier Racing Jari Lohtari kuulla? On, mun piti hakea kyllä kaljaa, että mä saisin sen avata, mutta näköjään oli nopeampi. Kyllä, hieman pikkasen jouduttiin tässä nyt ottaa, kun Klaus Kivekästä ei tähän haastattelun pariin ainakaan ihan heti saatu, niin otetaan sut tästä ensin. Jari, ennen kisaa mä lupasin sulle, että mä en kysy sulta outoja kysymyksiä tänään, joten mä kysyn sulta ihan normaalit kysymyksiä. Varmaan ihan jokainen katsoja haluaa tietää, loppuiko sulta renkaat siinä kahdella viimeisellä kierroksella, upeasti taistelit, olisiko pystynyt vielä vähän puristaa, että olisi Kivekkään pystynyt kiinni ottaa? Ei oikeastaan rengasongelmia, no pieni luisto tuolla kelillä tulee aina, mutta oikeastaan Kivekkään setupia me analysoitiin, että se oli 5 km/h hitaampi alamäkeen, eli tuohon viimeisen sikaanin tultaessa, mutta se oli paljon nopeampi tuolla mäen päällä niissä mutkissa, pystyy ajamaan sen, ensinnäkin mäen päällisen osuuden, se pystyy ajamaan paljon kovempaa kantaa, enemmän vauhtia mutkiin ja alamäkeen, sitten kun tullaan dipperiin ja näihin muihin, niin se tuli kuin raiteilla, siis aivan mielettömillä raiteilla, ei ollut
ei olisi ollut mitään chanssia. Sittenkin vaikka siinä olisi vielä päässyt siihen takasuoralle, me todettiin karsintakisassa ja totesin tuot Riku vastaan, kun se ajaa aika lailla samalla siivellä, niin totesin, että ei toimi. Se että ei yksinkertaisesti pääse vasemmalla puolella ohi. Joo, ei, ja siinä on siinä tosiaankin niin nähtiin se, että sulla suorilla meni kovaa, mutta siinä Klaus Kivekäs meni tosiaan mutkissa paremmin. Lähit tähän kilpailuun kuitenkin sieltä 4, ja veikkailtiin siinä Hannu Etupaltta, että se veikkaasi, että Lohtari saattaisi olla tämän kilpailun musta hevonen, ja se veikkaus meni kyllä todellakin lähelle oikein, kun siinä kaveri edestä tippui, kun edestä ennen kaikkea takaa tippui todella paljon, niin Jari, mitäs nyt kun katot kilpailua jälkeenpäin, katot kilpailua taaksepäin, tuossa on omaa suoritusta, niin voiko tuohon suoritukseen olla tyytyväinen? No ei, koska mä en voittanut. Mutta tietysti jos nyt ihan vielä siellä ollaan, niin Klaus on omistanut tätä saviaa niin sanotusti koko sen matkan, mitä se on tätä kautta tullut. Ja, se on sellainen, että sieltä realistisesti katsoen siihen on pakko olla tyytyväinen. Että eihän tässä nyt, se on niin kuin kaikki muut paitsi Klaus, niin voittaa, niin eihän siitä nyt voi ihan niin kuin täysin masentunut olla. Kyllä. Mites sitten, kun mennään tästä kilpailussa eteenpäin ja mennään täältä Bathurstista Australiasta, lennetään maapallon toiselle puolelle ja ajetaan Euroopassa, Italian Monzassa sekä Belgian Spa-Francorchampsissa niin kauden 2 viimeistä osakilpailua. Onko sinne mitään erityisiä strategioita? Säätöä tehty valmiiksi, harjoiteltua tietenkin kovasti ja näin päin pois. Mitä luulet, pystytkö esimerkiksi Monzassa ton kivekkään nelipäisen monsterin haastamaan? Kivekään nelipäisen, ei. Monza on sinällään, se on bessikuskeille, se on pikkusen musta hevonen kaikille, kun siellä ollaan kuitenkin ajettu yksi Blank Pen Endurance Seriesin kisa, mutta tuon sattuneesta syystä se hylättiin kaikilta. Ja niin silleen, että siellä on varmaan aika monella, Klausilla on varmaan semmoinen ufosetti sinne käytettävissä, että kukaan ei pääse siitä suorilla ohi, ja tähän niin Spaahan, niin Spa on aina vähän semmoinen paikka mulle, että hyi, tai sitten jee. Että mä yritän olla tekemättä backmaneja ja ajaa siihen pittiseinään. Kyllä, kyllä. Ja se tosiaan nähtiin Joni Beckmanilta, nähtiin tuossa Spaan 24 tunnin kilpailussa, että tuohon seinään hän päätyi. Ja päästään sut tuossa ihan kohta myöskin Will Vincentin piinapenkkiin tuonne englanninkieliselle puolelle. Mutta ennen sitä, ennen kuin päästään, niin onko kiitoksia, terveisiä ja muuta, mitä haluaisit yleisöllemme kertoa tämmöisestä järjestelmästä? No mun piti sanoa tuossa haastatteluodotuskanavalla, että järjettömän hieno ajoklaus, että onnea siitä. Ja kiitos Lasia Racing, kaikki kuskit, mitä meillä nyt on ollut. Me ajettiin tuossa Pessiä hienosti ja meillä se kausi tuntuu menevän yllättävän hyvin. Ja tällä kertaa lähettäisiin terkkuja koko perheelle, että pelkästään äitellä. Hyvä, kiitoksia Jari Lohtari ja päästään nyt Jari tuohon englanninkieliselle puolelle Will Vincentin piinapenkkiin. Ja seuraavaksi meillä on tässä kilpailun onnellinen voittaja 4. kertaa peräkkäin. Ja, eli Koanda Simsportin Klaus Kivekäs. Klaus, tämähän alkaa pikkuhiljaa tulla jo tavaksi. No en mä tiedä. Hirveän taistelun tuloksena se tuli tällä kertaa. En mä nyt sanoisi, että se tavaksi tulee. Mitäs Klaus, tuossa kun tultiin viimeisiä kierroksia pitkin, että tällä kertaa että voitto on ehkä niin helposti saanut, kun yleensä ollaan nähty, tai eihän se helposti ikinä tule, mutta kuitenkin, miltä tuntui tuossa viimeisellä kierroksella, kun katsoit varmaan kuitenkin väliaikoja ja näin päin pois? Katselit väliaikoja, katot tilastoja, kierrosaikoja, Jari Lohtari tuli lähemmäs koko ajan. Kävikö siinä mielessä, että nyt pitää kiristää tahtia, nyt on pakko pitää tämä jätkä takana, pari kierrosta enää matkaa maaliin, vai oletko ihan kaikessa rauhassa ja siinä pyrit vaan ajaa omaa ajoa? No, kyllä mä sitä eroa koko ajan katoin siinä, mutta täysin mä vedin koko ajan, niin ei siinä nyt kauheasti voinut kiristääkään. Sitten siinä viimeisellä kierroksella mä huomasin, että Jari vissiin, sillä kävi huonompi tuuri sen liikenteen kanssa siinä, kun oliko siinä 3 kierroksella ohitettavaa, niin ero kasvoi vähän, niin mä tiesin siinä, tultiin ränniin vikalla kierroksella, että voitto on mun, jos mä en moka. Juu, sitä seurattiinkin tässä näin ja kovasti hypetettiin ja jännitettiin, mutta loppujen lopuksi siinä kävi niin kuten aikaisemminkin, että Klaus Kivekäs tämän kilpailun voitti. Ja nyt kun kilpailu on ohi ja näin päin pois, niin voit kertoa, oliko Klaus sulla enemmän siipeä kuin kilpailijalla mahdollisesti? No siltä se vähän näytti, että ei siinä Rikun takana edes, vaikka oli draftissa, niin ei päässyt edes rinnalle suoralle. Lohtari taas tuli sieltä hirveitä kyytiä takaa.
taisi vetää melkein minimisiiville ja mulla nyt ei ollut lähellekään se. Tietysti se oli sitten jarrutuksissa parempi, kun oli enempi siipeä, niin pystyi jarruttaa rikusta ohi siihen vikaan sikaan. Niin. Joo, kyllä, ja se oli ihan upean näköinen ohitus siinä. Kuitenkin, vaikka se oli ihan puhdas ohitus ja näin päin pois, niin pakko sanoa ihan tuohon kommenttina, kun ohitusta vierestä katoin. Oliko ihan tarkoituksella, että valuit siitä periaatteessa niin kuin Rikun linjalle sen jälkeen, kun olit jo hänet klierannut siinä mutkassa, vai lippuiko sen jaotus kuitenkin hieman pitkäksi? Ei, kyllä se just noin oli tarkoitus, että mä ajattelin, että jos ei se yritä crossoveria, niin se on siinä mun takana ja ei pysty tekemään mitään, niin ihan siinä sitten kävi. Joo, se oli hyvin, hyvin mietitty. Ja ennen kuin päästään Klaus Kiväkäs englanninkielisen puolelle antamaan terveisiä ja muita, niin kysytään nyt sama kuin mitä kysyttiin Interlaakosen kisan jälkeen, että Klaus Kiväkäs, mitä sä oot tänään aamiaiseksi? Se taisi olla joku uunipizza. Se on uunipizza, mestarin aamupala. Kyllä näin on. Onko vielä terveisiä, kiitoksia? Kiitokset meidän sponsorille Foreserille ja kiitokset sarjan järjestäjille. Oli taas hyvät kisat. Hyvä, kiitoksia Klaus Kivekäs. Päästään Klaus nyt siihen Will Vincentin Lesbo TVn piinapenkkiin tuonne englanninkieliselle puolelle. Sitä voi tosiaan YouTubesta seurata ja siellä on varmasti miljoonat katsojat katsomassa tätä suoraan. Onko meillä sitten kolmanneksi sijoittunutta Riku Alataloa? Onko Riku paikalla? Riippuu. User left your channel. Joo, riippuu sitä mistä roikkuu, eli vastaus on ilmeisesti kyllä. Riku, lähit paalulta kolmantena maaliin, kävit siinä hetken aikaa neljäntenä. Ei tainnut mennä ihan niin kuin suunnitelmissa. No ei oikein siinä. Lähti ihan hyvin ja katsoin, että Klaus ei saa oikein runeja, mutta se on ihan tosi vahva jarruilla. Mutta en ihan odottanut, että se tulee niinku tommutella pommilla ohi. Et, onneksi satuin vahingossa jarruttaa vähän liian aikaisin, että jos olisin jarruttanut normin jarrumerkillä, niin olisin varmasti koittanut haastaa ulkokautta. Sitten olisiko osut, mutta näin ei käynyt. No, sitten. Viimeksi ajanut patrusta ja yli 2 vuotta sitten, niin ihan minä muistan, että kakkosmutkaa, jos menee ulkopuolelle, niin microphone ei sitä mitään muted. Tapahtumaan, niin minähän tyhmänä sinne menin sitten ja sitten se meni paikkalohtarillekin, että se nyt vähän meni niin, että vielä piti käyttää, meillä tässä spinatatteen vikassa, mutta onneksi päin sitten hahkas takas ohi pitillä, mutta eipä sinne ihan putkeen mennyt, että olisi kyllä mieluummin ajanut toiseksi tai voitoa, että tekee vähän vaikeaksi saada kakkosia MM-pisteessä. Kyllä, eli ei mennyt ihan niin kuin Riku suunnitteli. Eli kun mitäs sitten tuossa, kun aikaa jos nähtiin kuitenkin, ehkä, no ei nyt, sanotaanko näin, että kun sun vauhti on tällä kaudella aikaisemmin kattonut ja sun vauhti on seurannut, niin ei se nyt mikä massiivinen yllätys on, että paalupaikalla sut nähtiin, mutta sitä mun piti kysyä, kun tuossa ennenkin saas tuli meillä hieman kahden kesken tai yleisesti puheeksi, kumpaa arvostat korkeammalle, sitä VCS-paalupaikkaa, minkä sait silloin aikoinaan, vai tätä paalupaikkaa? Nyt meni kysyä ihan ohi, kysypä uudelleen, tai toistapa. Niin, kuunnellaanpas niitä kysymyksiä. Niin, eli kumpaa arvostat korkeammalle? Tämän päivän paalupaikkaus Finnish Sim Racing Championshipissa vai sitä ainoa VCS-paalua Road Atlantasta? No kyllä, sitä mä oon mestaruuspaalu. On se vähän korkeampi arvoinen kuin Suomen mestaruussarjan paalu. Niin, siellä on vähän enemmän tasoa mielestäni. Eihän säässä sarjassakaan paha taso on, mutta elämme pitäisi olla vähän enemmän kuvempia kuskeja. Kyllä, ihan ehdottomasti kyllähän se näin on, että MM-sarjassa on tietenkin maailman parhaat, täällä on Suomen parhaat, mutta joka tapauksessa päästä rikkomaan kuitenkin tuon kivekkään putken ja näin ollen itse tuon paalupaikalle pistämään. Oliko sulla mitään erityisiä strategioita, suunnitelmia, taktiikoita, kun kilpailun lähit, vai oliko taktiikkana lähinnä, että lähdetään ajaa täysin ja katsoa, mihin se riittää? Taktiikkana oli tietenkin, että koit pitää Klaus takana ajaa miljoonaa, mutta en onnistunut kummassakaan itse asiassa, että vähän meni heikon puolelle. Mennään vaan voit. Jep, ja jos ei tässä nyt Hannulla tai Villellä ole mitään kysyttävää Rikulta, niin onko Rikulla terveisiä, kiiteltävää muuta, ennen kuin päästään sut tuohon Will Vincentin piinapenkkiin jälleen kerran? Juu, kiitokset tolle sarjan järjestäjälle, isot kiitokset vielä tonne meikäläiseen huonolle ajotaidolle. Teepä sinä muu kuin muut. Jes, kiitoksia Riku Alatalo, ja näyttää nyt näin ollen siltä, että meillä ei tässä ainakaan ihan heti muita tässä nyt ole haastateltavaksi tulossa. Elikkä ei saada muita kuljettajia tähän näin nyt ainakaan toiseksi kuulolle. User left your channel. Ja näin ollen aletaan pistää pikkuille lähetystä pakettiin. Elikkä
sen verran tiedotusluontoista asiaa vielä, että ei nyt ainakaan näytä toiseksi siltä, että hirveästi rangaistuksia oltaisiin tästä kilpailusta jaeltu. Tuomaristolta tuli tuohon korvanappeihin tieto, että siellä tulee Perämäen Teemulle tosiaankin rangaistus peräänajosta karsintaerässä B, muuten ihan varoituksia, eli siellä ei nyt lopputuloksien ei tule muutoksia, ja näin ollen ne voidaan virallistaa. Eli kivekäs voitto on Lohtari toinen, Alatalo kolmas, Hahka neljässä, Takanen viides tässä kilpailussa, ja nähtiin mielenkiintoinen osakilpailu, nähtiin sitä, mitä Bathurstissa ollaan aikaisemminkin nähty, ja kiitokset Hannulle ja Villelle. Mitä, onko vielä vapaata sanottava tästä kilpailusta? No, kiitokset mahdollisuudesta päästä tännekin höpisemään, ja oli kiva taas selostella, ja kiitokset katsojille, ja hyvää illan jatkoa minun puolestani. Joo, aika samoilla linjoilla kuin Hannukin, että kiva oli välillä tätä roadipuoltakin käydä kommentoimassa tälleen, ja kiitokset kaikille kuskeille siitä, että olivat ajamassa, että oli jotain selostettavaa, etteivät vaan tylsästi ajaneet possujunassa. Ja kiitokset luonnollisesti kaikille katsojille ja muille selostajille ja tuolle Forsblomille siitä, että käytti kameroita lähetyksen aikana. Joo, mun puolesta vielä kiitokset Vianorille ja Foreiserille, meidän ylpeille yhteistyökumppaneillemme, kaikille katsojille, Finnish Sim Racing Associationille ja ihan jokaiselle sen jäsenelle. Jos oot Finnish Sim Racing Associationin jäsen, kiitos sulle. Jos et ole, niin liity ihmeessä. Ei tässä muuta. Kiitokset Hannulle, kiitokset Villelle, kiitokset Eero Forsblomille tästä näin kaikesta ohjaustyöstä ja kameratyöstä. Joni Beckmanille myös isot kiitokset siitä, että vähän jeesas meitä, vaikka ei tähän nyt päälle ihan konkreettisesti tähän lähetykseen pääsykään suoranaisesti mukaan. Ja ei mulla muuta. Hyvää illan jatkoa. Nähdään Monsassa.